No niin, ja sitten tervetuloa tänne katselemaan. Täällä olisi mahtava al-ilta tänään. Siellä olisi yhdysgeimi vastaan You Okay. Mitäs tästä meidän toinen co-caster nyt Elin Tarhuri sanoo? Joo, katsotaan, että onko joukkueet kunnossa, että siellä on vähän muutoksia nimenomaan, että öyhytysgamingi. Eilen sanelin tuossa striimissä, että nähdäänköhän tornen korkea, mutta sieltä tosiaan torne on vielä niin kuin aikaisemmat kolme peliä, että mitä tuohon yhteen sarjaan mahtui, niin siellä on otettu silloin täysin tuota bottirooni vaan haltu. On sinne vähän sitten midi-championakin tuotu, mutta saa nähdä. Ja sitten on vastassa tämä UOK, joka on vähän away from kaljen jämiä viime kaudelta, ja sitten löytyy pari muuta lisäystä tähän joukkueeseen. Innolla odottaa. Joo, sieltä pikkuhiljaa toi yhytysgamingkin alkaa tiputtelemaan itsensä tänne loppuun. Siellä vielä muutama puuttuu. Siellä on kuitenkin nyt ihan kohta varmaan valmiina ollaan, ja sitten kunhan draft-linkitkin tänne saadaan. Muuten näin sutkot tasaväkisen näköiset tiimit kuitenkin, että siellä on sitä kullasta masterina. On toisessa tiimissä löytyy porukkaa ja sitten toisesta löytyy platinasta Diamond 1 taitaa olla. Niin siellä on ihan sutkut tasaväkinen peli tulossa tänään varmaan. Joo, ja ihan ainakin toivon mukaan siis. Mielenkiinnolla katselen niin myös Tornen tätä pottipelaamista, kun sitten, että Pumper on taas päässyt pitkästä aikaa niin pelaajalle tätä mid-roolia, että missä pelasi vielä 2-3 kautta sitten. En muista, mikä joukkue olikaan. Ei ollut silloin niin öyhytysgamingin alaisuudessa, vaan siirtyi öyhytysgamingin mestarit salilla. Mitä näitä nyt löytyykään, menisin sanoa eloturistit ja sinne, mutta se ei ole kyllä sama joukkue pohja. Mutta joo, siis tässä pari kautta on mennyt öyhytysgamingillä kautta mestarit salilla, niin siinä Pumppera on ollut jungleroolissa mukana. Mutta nyt vaihtanut sinne midin kanssa. Joo, itse asiassa pitääkin katsella vähän, että missä se rooleissa nyt tuolla toisella puolella sitten ollaan, että siellä on aika paljon tuttuja nimiä kuitenkin Sadistia ja Nerfrackingia viime kaudelta. Mutta ihan sitä, että Sadisti ilmeisesti olisi pelaamassa toppia tässä. Dingas Dongas Jungle, Midlaneista Jitteri Hans, joka on varmaan korkearänkkisin tuosta tiimistä. Joo, sitten aikaisemmin tunnettu myös Levinona, mutta tällä hetkellä taitaa tämä Jitteri Hans mennä sillä niin kuin isommalla ränkillä tuolla maineesta niin kuin EU-vestillä. Niin. Is this the Levino? Sieltä löytyy botlaneista kuitenkin sitten Price Nerfracking Duo. Taitaa olla kaikki näistä pelissä, ei ole supea käytössä UOK:lla. Joo. Mutta öyhytysgamingillä sitten löytyykin semmoinen rosteri kuin Hervannas Meb, Kalvaryman Jonse, Bunper, Torni ja Panumies. Semmoisella mennään tänään. Joo, ja Jonset näistä taitaa olla tämä subi, mikä on nyt paikkaamassa tätä. Et siellä on normaalisti lattea pelaamassa ilmeisesti tätä jungleroolia, niin Jonse on nyt tullut nähtyä täältä yhdessä, mikä joukkueessa, mikä pelaa joko just näitä NLC-liigaa kautta Finnish Community Cupia, niin en ole. Ja olisikohan ollut just se vielä tässä samassa joukkueessa, missä Tornekki oli marraskuussa, mutta et joo, siellä niin kuin on aikaisemminkin niin kuin tiimikokemusta ainakin Tornella ja Jonsella keskenään. Joo, siellä näyttäisi olevan ainakin Hervannan Smebillä. Toi Renekto on aika kovassa ajossa ollut tällä kaudella, että voisin kuvitella, että se voi olla tälläkin kaudella, joo. Siellä niin. On, siellä on Hegu, niin kuin aikaisemmalla Nikillä, niin kyllä totuttu näkymään justiinsa. Hegu! Kamille sekä Renekto on tosi pelattuja championeita, ja eritoten toi Renekto sieltä kyllä paistaa läpi tällaista champ poolista. Joo, varmaan yksi tunnetuimmista Renekton meineistä Hegu nimellä on ollut, mutta se on Hervannas Meb on nyt uutena nimenä, niin joo, vähän niin kuin heitti mut ainakin pois, että en tajunnut, että Dei Hegu olisi kyseessä. Mutta siellä on sitten kans toi Thornin korki on varmaan aika kovassa
tuiskensa nyt tässä, että ei äättämättä pääse Banfacesta läpi, vaikka se niin, ehkä menisikin se bottiin. Se on siinä, että mun mielestä Torni on kyllä niin kuin nähnyt tässä muutamat viime kaudet, niin kuin, että eritoten niin kuin tästä niin kuin joukkueesta niin paljon semmoista niin kuin bännialaisuutta, että sieltä on laitettu sitä Victory, Korki, Asiria, että millä on niin kuin totuttu ainakin näkemään tätä pelaajaa, niin niitä on laitettu sieltä vähän väistämättä niin kuin siihen ensimmäiseen niin kuin bänniosioon. Ja... Joo, ja sieltä pikkuhiljaa varmaan aloitellaan draftaamäänkin. Joo niin, ja drafti pyörähtää käyntiin. Oikein lähtee bännimään ja sieltä instant lulu bänni. Joo, kyllä siellä niin se, pari semmoista supporttia löytyy just se, että mitkä pystyy kummatkin pelaamaan tätä lulua ihan hyvällä tasolla. Ja sitten siinä sen jälkeen jääkin vielä muutama muu support varmasti auki, mutta katsotaan, että ollaanko siellä nyt edelleen tällä linjalla. Joo, sieltä lähtee ajamaan supportteja ja alas kovaa tahtia. Sieltä kuitenkin vastaa Hecarimilla ja Vexbannilla. Ja siellä vielä Jannakin ottaa oikein palata pois. Siinä on jostain syystä tämmöisiä supportteja lähtenyt pois. En tiedä miksi. Onko se sitten niin paha saa nerfrackingin? Kyllähän näin. Ja varsinkin toi Juumi, että jos siellä päästään attachaa siihen Levinoon tai Jitterihäntsiin, että mikä nyt sitten pelaa joko midi tai ADC-roolia, että jos sieltä päästään kunnolla fiideihin, niin tuo Juumi on varsinkin semmoinen boostaja siinä mutta vaiheessa. Instant Korki, Nidale ja Renekton pikit. Ei siinä ihan 4 sekuntia mennyt noiden pikkien valinnassa. Siinä Chinsaa mietittiin pikkasen enemmän. Joo, tämä heittää kyllä aika ympäri tämän draftin siinä suhteen, että just jos toi first pickinä otettiin toi Korki, ja todennäköisesti tässä joko tehdään sitten lane switcheruuta tai sitten tuota Korkia pyöritellään jotenkin tuolla bottipuolella. Et sanoisin, että Korki niin kuin duolalanella ei saa niitä leveleitä kyllä siihen haluamaansa tahtiin, ja sitten ei välttämättä niin kuin täysin kyllä sinne 1v2kaan pysty jättämään sille lanelle, niin saa nähdä, että mikä ton Korkin sijoituspaikka on, mutta oletettavasti se on Tornella. Joo, ja saa nähdä nyt, että kuinka hyvät kädet siellä Sadistilta löytyy, jos tuota Renektonia haluaa pelata. Että siellä todennäköisesti toi Heiku tietää aika hyvin, että mitä pitää Renektonille myös tehdä, kun sitä on pitkään pelannutkin. Sieltä lähdetään nyt ottaa vielä niitä bännejä pois. Tää sinänsä justiinsa on vähän niin kuin ifi tämmönen niin kuin sen championin out-bännääminen sillä, että se pikataan itselle, mutta että jos sieltä ei löydy sitä niin kuin ihan maestroa niin kuin sen championin ajajaa, niin kyllä niin kuin Heiku ehkä osaa just tällä Camille Pickillä ja niin kuin rankasta siitä. Joo, varmasti tietää, että mihin kohtaan pitää potkaista tota krokotiilia, että se kaatuu. Katsotaan, sieltä on Jinx otettu pois, joka on ihan sutkut fiksu bänni tähän kohtaan. Ei se ole liian kutattu ADC vieläkään ja varmaan vahvimpia edelleen tälläkin hetkellä late gamein. Shen bänni. Joo, no siinä voidaan jättää mahdollisuudet silleen, että tämä Renekton pyöriskin tuolla midissä, että River Sheni mulla ei ole oikein uskoa, kun Nidalkin löytyy pikattuna. Se voi oikeastaan olla, että toi Renekton vielä midiinkin isketään tosta, että se on Jitteri Hand saattaa sitä ajaakin. Se on Lucian pikki nyt tonne oletettavasti Karman kanssa. Karma tosin voi olla vielä toplanellakin, mutta tässä nyt yllättävän hyvä drafti tällä hetkellä nyt tosta saatiin kahden ekan pikin jälkeen tonne UOKille. Pidän kyllä just tuosta Lucian karmasetupista, ei ihan yhtä vahva mitä niin kuin Nami Lucian, mutta kyllä niin kuin Karmakin tarjoaa niitä buffeja sieltä ja sitten vielä kun saa Surelian niin kuin sinne allensa puildattua, niin tarjoaa aika hyvät niin kuin tolleen engageit kautta disengageit niihin teamfightteihin sitten, että Mantra eillä saadaan ja sitten vielä kun laittaa Surelia aktiveen, niin saadaan kyllä aika hyvin movement speed käpättyä kyllä vastustajaa. Braumi supportti. Joo, se itse asiassa
aika hyvin varmaan tuolla Korkille sopii, että Korki pääsee paremmin skeilaan, jos sitä saadaan suojelua. Että midissäkin on, ongelmana on se, että jos se on tosi aktiivisia känkkäjiä, niin se on Korkia ajetaan sen turtin alle. Ja Braumilla sitä pystyy ehkä estämään. Joo. Ehkä nyt on mielenkiintoista. Niin, että täällä on just nää pari... On karmatoppi, todennäköisesti. Täältä löytyy just tälle pari supporttia, niin kuin ÖG:n puolelta löytyy Soraka sekä Braumi. Sitten löytyy vähän tommoista supporttia, niin kuin jungleri, niin kuin Nidale. Nidale pystyy lähteä kyllä kunnon damakepuiltiinkin siinä, mutta löytyy se hiili ja attack speedin niin kuin tuolla Ingress saaminen älyille sieltä kitistään, niin kyllä toimii support. Mahdollisestikin tuolla junglissa. Ja sitten on vielä siihen toi karma ja nautilus päälle. Joo, toi Soraka on todennäköisesti suunnattu tuohon midiin tuolla öyhytyksen puolella. Aika mielenkiintoinen pikki. Mut UOKlla on kyllä aika todella low range komppi muuten sitten, että Luciankin niinku näitä pienempiä niinku rangeisimpia ADC:itä ja sitten mitä siihen muuta löytyy. Nidalle poke ja karmakuumu ja mutta niin. Ja sitten löytyy just tämmöstä Engagea. Vähän sekalainen komppi kyllä UOKlta. Mut niin. No niin, ÖG:lläkin on vähän. Joo. Tää on kyllä. Kaksi supporttia, yksi top laneri, muutama bruiseri ÖG:llä. Eikä siinä. Ja sitten Korki. Okei, tästä varmaan ihan mielenkiintoinen peli ainakin tulee. En tiedä, mihin suuntaan nyt mielenkiintoinen, mutta se nähdään ihan tuota pikaa. Kontsaa, tämä on kontsaa. Jep. Praasille toi Nidale on tuolla ainakin heitetty, että se oletettavasti sieltä löytyy junglesta ja Itteri Handstone Renektonin tuolta toistaiseksi vielä ottaa. Joo, mietinkin, että siellä varmaan Praise ei pistää bottiin ton Nidaleen kanssa, että siellä varmaan Dingles Dongles isketään sinne Lucian Dutyin ja Nerfrackingin kanssa. Ja Jitterihän se näyttää tosiaan ohjaavan tätä krokorokotiiliä. Jep. Mä haluaisin heittää tämmösen pikku kurveboolin, että tää on Soraka Braumi lane tuolla bottipuolella. Et siinä on sitten niinku, että Braumi on tuomassa tarpeeksi niinku suojaa tälle duolle. Sieltä löytyy kuitenkin sitä shieldia pistää ylhäälle ja Sorakalla on yllättävän hyvä Veilclearin just, jos sitten kun tuota kuuta pääsee sieltä tämän levuttelemaan, niin... Joo, se voi toki olla. Mä näkisin kyllä edelleenkin tuon Sorakapikin mieluummin midissä tässä kohtaa. Toi Sorakalla ei ihan niin riitä kuitenkin se Veilcleari siihen, vaikka se onkin ihan kohtalainen. Korkilla pystyy rauhassa farmaan siellä... Otissa kyllä sutkut kaukaakin. En tiedä. Joo, toisaalta tää on niinku aina vähän tämmönen stalemate sen suhteen, että niinku Nautiluskaan ei pääse niinku kunnolla heittämään niitä enkeitsejään niinku tuolla support puolella, kun Braumi löytyy sieltä vastuilta, että Braumi antaa ne stackit, sit se trade hävitään sitä kautta, että jos siellä nyt ihan loppuunsa saakka otetaan se passive stacki naama ja kaikki muu damake, mikä onkaan sitten joko Sorakan tai Korkin annettavissa, mutta jos Soraka pääsee justiinsa osumaan näitä kuitaan ilmaiseksi, niin se pääsee siinä vielä hiilaamaan sitä Braumiakin oikein mukavasti ja itseään. Joo. Kohta päästään odottelemaan se 3 minuutin timeri vielä. Kumpi sun mielestä voitti drafti? No, kyllä mä nyt... Tää on kyllä paha sanoa justiinsa, että... Vähän riippuu, että niinku, onko tuolla nyt toi Jittery Hansi Renekton topissa mätsäämässä tota Hervanas Bebi Kamilleen aika Arma Midis, niin kyllä mä sanoisin, että se on varmaan kuitenkin noiden championin pohjalta toi öyhytys gamingin puoli. Joo, se saattaa ihan senkin takia varmaan pistää mätsäämään sitten toi Kamille tuohon Renektoniin. Niin kuin ihan tahallaan, että koetaan saada se niin kuin
vaikka vaihdetaan leineäkin sen takia ihan vaan, että saadaan se matchattyä hyvin. Voisin kuvitella, että kyllä Sorakko Karmarlanne tulee olemaan aika tylsää katsottavaa, mutta siellä on sitten sen ajan murhe. Se on sitten täyttä farmisotaa todennäköisesti. Joo, jos tässä saadaan juuri tonne öhtysgamingin puolelle, saadaan pelattua näiden back-at-seiden ympärille, päästään teamfighttaamaan dragoneista ja näin, sieltä löytyy sitä massiivista healingia. Et jos sitä teamfighttia pelataan pitkään, sieltä isot raketit osutaan vihuihin, niin kyllä toi vahvalta näyttää. Ja siellä on just tälleen edelleenkin aika suosiossa just Xing Shao Jungle, että niin kun en tiedä, että kuin hyvin Nidalle pääsee mätsäämäänkään sitten tätä loppupeleissä. Joo. Siellä on toi Jinja on tosiaan ehkä vähän gank heavimpi sinänsä, mutta Nidalekin kyllä koittaa todennäköisesti aika lujaa kulkea tuo kartalla ja käydä heittelemässä niitä keihäitää. Mä lähtisin hakemaan kyllä tuota Renektonia eteen tässä, jos olisi Nidalea ja se voi olla, että siellä on samat ideat kyllä tuolla UOK:n puolella. Taas tuolla toisella puolella. Mä veikkaan, että Korkia lähdetään hakemaan sitten öyhytysgamingillä eteen. Et se Korki kolmessa itemissä on aika hurjaa damakea. Joo, sieltä löytyy vielä sitä hybridibuildia ja kyllä kahdessa itemistäkin mitä tarvitaankaan niinku tiimin puoleen, niin se on edelleen niinku päätettävissä tässä niinku pelin aikana. Kyllä, ja siellä jos halutaan mieluummin tuhota noita aminkit, niin lähdetään sitä hakemaan tuolta Kamillelle etumatkaa, että Kamille poppaa tosi kovaa kyllä noin bruiserit ja kaikki muutkin. Pärjää tosi monelle 1v1. Saa nähdä, mitä tästä tulee. 5 sekkaa jäljellä, kohta päästään peliin. Jaa, tämmönen kyssäri tuli tältä, niinku tolleen vielä vastattavaksi, että pelataanko Dreggamersillä muuta kuin webmappaa. No, meillä ei ole tällä hetkellä järjestelty, me ollaan järjestelty myös Akateemisesta kynäriliikaa tässä vuosien varrella, mutta meillä on ollut nyt vuodenpäivät tästä taolla, kun on ollut vähän tekijöistä pulaa sen puoleen, mutta tanssipelejä löytyy esimerkiksi kerhohuoneelta ja kyllä niin kuin yleisesti ottaen niin kuin Dreggamersillä on varmaan paljon muistakin peleistä kiinnostuneita, mutta tällä hetkellä aika paljon järjestetään juuri tätä ALL ja sitten on Super Smash Bros. Turnauksia kyllä kanssa aikojen saatossa järjestelty. Koronan vuoksi ei ole niin kuin livenä kuitenkaan ollut pahammin tällaista. Joo, se on vähän ikävää, että nämä kaikki tapahtumat on jouduttunut jättämään pidemmäksi aikaakin. Hiljaiselo on muutama vuosi ollut. Toivottavasti tuossa kohta jatkuu taas, kun tästä pikkuhiljaa päästään koronan otteesta. Ja mäkin pääsen koronan otteesta. XD. Voimia sinne. Täällä. Pystyy kastaamaan läpi viikonlopun ja päättää vielä maanantain hommat. No niin. Sain valot sitten loppujen lopulta Riftille. Mä menen 10 sekunnissa. Nyt! Jep. Hyvä. No niin, mihinkäs porukka menee? Korke menee bottiin päin. Se näyttäisi olevan aika standardi. Joo, ja kyllä noi summonerit puhuu sen puolesta, että torno... ei löydy flashia, löytyy hiili sekä exhausti. Mä ehkä olettaisin just Midcorkelta sitten niinku vähän toisaalta näköistä niinku summoner comboa, että sieltä löytyisi mahdollisesti sitä TP:tä. Tai ei, sitten jotain. Ei. Se ei ole välttämättä tarpeelle varsinkaan just Midcorkelta. No joo, ei koska jos se paketti vaan löytyy, niin sillä saa kyllä aikamoisen niinku käppäyksen siellä niinku puolet summoners ristin niinku matkastakin. Se on itse asiassa tuon Spellbookin kanssa on varmaan hyödyllisintä itse asiassa ottaa kaksi
mahdollisimman low cooldown spelliä tonne. Mä en huomannutkaan tätä kiistoneen justiinsa. Niitä pystyy käyttämään tosi usein. Ja Torni, kun on pelannut Clashia, muistaakseni kerran Tornin joukkueessa, niin siinä se mid-korki Barrier Exhaustilla ajeli kyllä aika kovaa sen vastustaja. Että se on, tossa on tietoa ja ei on selvästikin luottamus, että pelaa sen tuplaveen ympärillä hyvin. Tässä on varmasti kai teorikraftailty nyt tämän puoleen, kun nyt tää on uskallettu siirtää tälle pottipuolellekin, niin pitää antaa jotain spicea. Kyllä. Siinä vähän vaihdotu vaan spellejä, että ei se barrier on nyt se juttu. Hiili ehkä paremmin potlaneen. Se on vähän ärsyttävä lana kyllä tuolla karmalla, että siellä tosi vaikeasti pääsee muutaman levelin päästä enää kiinni tuohon karmaan. Joo, sen jälkeen on kyllä karma oltava varuillaan sen suhteen, ettei jää siihen hooksottiin, että jos liian likellä ollaan seiniä ja sitten otetaan tuota slovia tuosta tuplaveesta. Nyt hermannaspe, millä sieltä meneekin ohi. Siellä on kovat emote fightingit meneillään kyllä. Hegu oli surullinen, kun ei saanut hookshottia osuttua. Jep. Se on kyllä paha. Tämä midissäkin pikkasen tradettu, mutta aika rauhallista, kun suora kovaa hiilaa kaiken takaisin, jos sattuu ton kuun osumaan. Voi olla vähän turhaa. On, ja siis muutenkin tässä level 2 ei mitään syytä ottaa tuplaveetä ylös. Pystyy laittaa sen ensin ja alas. Renekton ei pysty jatkaa enemmän damagen dealaamista ja sitten saadaan osoittua se seuraava starfallikin sieltä. Ja kyllä Soraka nautti ainakin alkuun tästä ladesta. Joo. Mä näkisin tässäkin tällä kertaa Öökeelle kuitenkin aika isot mahdollisuudet, kun se midissä kuitenkin mennään jo tosi kovaa, että saadaanko taas... Kyllä knock-upi menee, mutta se... Siellä ollaan liian tiukasti torni alla ja otetaan se pari shottia, niin... Sieltä lähdettiin kyllä tosi kriidisti hakemaan. Xingsa on mukana tätä ja... Joo, mutta näkisin, että toi Öökeen komppi skeilaa huomattavasti paremmin tässä, että... Siellä Korki, Soraka... Ja toi Camille skeila on kyllä aika kova, että toi Soraka ihan vaan sen takia se hiilaa niin järkyttäviä määriä late gameissa sitten. Joo. Ja vielä saa varmokin, niin silloin se ei mennä omat heltit loppua koskaan, että... Ja en odota, että tämä lane tästä niin kuin taposta huolimatta niin kuin lähtee vielä aukeamaan niin kuin yhtään sen isommin Sorakalle, eikö siis Renektonille, kun Renekton sen tapon sieltä mappasi itselleen. Juu, en usko kans, että siellä nyt Vardin päällä kävelee Zinia, mutta siellä nerfrackingilla nolla mana, ei joutuu purnaamaan flashin tähän. Joo, oli sieltä visioni tohon puskaa, että mistä Xingsa oli lähestymässä ton toppilanelle, että... Ei jätä mitään sattuman varaa. Nyt Nidalee-Spear osutaan ja sieltä mennään flashilla hakemaan vielä viimeiset damaget. Ja Igni tällaiselta itselleen tikkaa Renekton tästä toisen tapon itselleen, että nyt Nidalee hyvällä känkillä sai sinne ihmeitä aikaiseksi. Kyllä se Nidalee on nyt aika kovassa Jungle Clear -putkessa. Siellä on huomattavasti edellä Xinia kuitenkin ja vielä saanut onnistuneen känkinkin aikaiseksi. Että Xini on muutaman känkin saanut, mutta ei vielä tappoa. Se on ollut pikkusen epäonnistuneita, että mieluummin se... Tappo saatais, kun purnattais flashin, mutta aina ei voi kaikkia saada. Nidalee tosiaan, tai tuossa nähtiin midissä se, että Renekton on tosiaan pelin kovimpia stun-botteja, että se, sillä saadaan iskettyä se tuplaveen avulla se stuni siihen maahan, ja Nidaleella isketään se speari siihen naamalle, niin se on aika ikävä tuntunen tossa, että siinä on huomas varmaan Bunber, että ei oo kovin kiva. Siellä lähdetään bottia hakee niitä. Panumies saa sieltä sen 6 täkiä, niin plus siihen pakotetaan pläsäämään tässä, mutta sieltä osuuttaa Wind Becomes Lightning ja nyt seuraavaksi tulee Nautiluskin vielä seuraamaan tässä. Pääsee kuitenkin tonne kuulla tornin alle ja sen jälkeen pläsää vielä kauemmas, ettei lisätappoja tästä kuitenkaan anneta Öökeelle. Joo, siellä Nautilus sai pelastettu juuri, että... Itseasiassa, nyt huomasin vasta, että nerfrackingihän on sinne isketty karmalla toppiin, että... Se on varmaan sen verran support-champeja poistettiin, että nerfrackingia ei halunnut pelata.
support-roolia, että se on autuus on parempi, ja siihen sadisti ilmeisesti hoitaa homman paremmin. Joo, voi ja olla. Siinä osuu muuten Spearia, ja nyt kyllä sattuu on se aika kovaa. Lovina, ja siellä oli lähellä, että toi Nilla Spear olisi ollut ottamaan hakemassa ton Dragonin tuolta, mutta nyt kuolee muuten Ökeltä pari kaveria, nimittäin Jönsä seuraa tornea sieltä seuraavana. Toi Dragon nyt menee Ökeelle, mutta kuitenkin kaksi tappoa tästä lisää tonne UOKen ja 2-4 statseilla ja pienellä Gold Leadillä tällä hetkellä menossa. Mutta se skaleminen edelleen on todennäköisemmin siellä leitissä kyllä tälle Ökeen joukkueelle. Joo, siellä on kovat radeiskit siellä toi tai Jitteri Hans tuossa midissä. Se on kuitenkin Sorka heittää vähän kuuta ja hiilailee taas puolet takaisin sitä damakesta, mitä tehtiin. Mut no, aika vähän karkaa toi krokotiini. Joo, että nimenomaan, että kyllä se tulee sitten aikanaan kyllä tarpeeseen toi vähennetty niin kuin exhaustin cooldowni sitten, että mitä aikanaan torkista tekee. Mitä vanhat silmät näkevätkö? Onko se se, onko se Dirkki tuo Renekton? Letalotti krokotiili. Oho, mihin meni banaanat tyttö? Joo, ja sitten kun sieltä tulee se mytikki Prowler's Glove, niin onko se mytikki? Eikö se ole mytikki? Joo, kyllä, Prowler's Glove on se mytikki item, niin sillä saadaan vieläkin helpommin justiä näitä catcheja justiä tonne Sorakaan. Ja saadaan sen verran mobility, että samaan aikaan nerveracking melkein kuolaisi jos Smebin käsittelyssä, mutta tällä kerralla selviää tosta. Joo, se alkaa tässä kohtaa, kun ulti on tuolla Kamillella, ja jos Kamille tosiaan ne hookshot osuu, niin sä saadaan aika paljon sitä damagea aikaiseksi tuohon karmaan. Joo. Ja vielä lisäksi, jos se joutuu siihen ultiin, toi karma, niin siellä pystytään itse asiassa niinku lähteä hakemaan saman tien vaan tappoa täysissä HP:stä olevalta karmaltakin. Joo, ja varsinkin kun katsoi vielä tota itemisaatiota äsken, niin sieltä ei löytynyt tosiaan mitään muuta kuin nämä swiftness bootsit, mitkä niinku oli edesauttamassa sitä, että niin hookshotteihin ei jäädä, mutta jos niihin jäätiin kertaalleenkin, niin siinä ei ole niinku enää sitä niinku AP:ta tuomaan sulle lisää sitä sieldiä, että millä sä kestäsit enemmän siitä, kautta sitten niinku jotain vaikka rupikristalla-itemia, että mitä sehän saattaa nyt joistain näihin itemeihin tulla sitten kaiken kaikkinensa, niin että semmoista hyvää itemisaatiota siinä vaiheessa, kun se hookshotti osuu, niin ei löytynyt. Joo, tossa ei ihan liikaa enää tohon, että krokotiililla on brawleri ja siellä tosiaan siitä mitä puhuttiin, tahtoja. Niin siellä lähdetään hakemaan sitä suoraan vaan karmasta tappoja. Ei aivan ei, sitä saada. Ei aivan riidi, joo. Joo, Price on siellä. Se pakottaa taas tuon nerdfrackingin backkäämään. Siellä on TP tullut takaisin, mutta toi kyllä syö aika paljon farmia ja siinähän se näkyykin tällä hetkellä. Joo. Melkein 30 farmaliidit opissa. Se tuli vielä aika suhteellisen aikainen TP, ettei ihan full heloille sieltä saanut itteensä, että niinku tästä nyt pitäisi saa toi Kamille alas, riittääkö se helaa, kun se laitettiin Ignite sisään, mut ei riitä ilmeisemmin tappamaan tätä karmaa, ja näin ollen UOK ottaa tästä yhden pelaajan etumatkan tuolla topsidella. Joo, Kissimiri sanoo kiitos. Siellä vähän pelattiin liian aggressiivisesti tuolla Hegun puolelta ja siinä sitten Price sai rankastua tätä. Siellä botissa saadaan kuitenkin näitä pleittejä nyt ja siellä vielä Heraldiakin ajetaan tänne bottiin. Joo, nyt Lucian laittaa nyt oman ultinsa, mutta ei ota oikein osumaan. Jitteri Hans löytyy kuitenkin nyt paikan päältä ja hakee sinne torintorin. Joutuu tuplavettaa kauemmas. Panumies on todella low, löytyy sieltä pystyssä, mutta nyt Nautilushukki osuu sieltä tonne Xing saa löytää perätä Dingas Dongas ja Lucian on tiputettu, mutta Jonsen maksaa siitä omalla hengellään nyt. Midissä tapahtuu sitten Price ja Pumperin välinen taistelu, mutta Turnikin on tässä mukana ja Pumperin vie sieltä Pricein hengen tällä kertaa. Joo, siinä Price meni vähän kriidaamaan auto-attackia tai jotain vastaavaa. Joo, siinä se on. Ehkä kannattanut pysyä Spearissa, mutta aika läheltä toi olisi mennyt kyllä. Että se on niin ikävä toi Pumperin silensä, että mitä se pystyykään siellä pahimmillaan tekemään, että jos Nidalle kuvittelee, että hänellä on hyppy saman tien ulos, että jos on osuttu vaikka Speari käydään sisälle ja sitten päästäänkin saman tien ulos, niin jos sä ootkin siinä silensä alueella, niin sit sä otat niitä torret shotteja ja jos oot vielä saanut sen 6 lovinkin, niin sä häviät sen fightin käytännössä vaan turretilla. Sutkut ilmaiset, kyllä nyt Heikun pitäis saada just noita pleittejäkin, että sieltä ilmanen pleitti periaatteessa saadaan. Karmalla ei riitä damage.
Toppa on kuitenkin Kamille, että onhan, että he riittävää rankasua saada ja he kun käy hakee vähän honeyfruittia ja sanoo, että Venä, mä tuun ihan kohta takas. Joo, sieltä saadaan hyvät hiilinget takaisin. Ja nyt katsotaan, nyt on parempi positio tällä hetkellä UOK:n tiimillä tuolla Dragonin edustalla. Samaan aikaan kun Nerve Racking lähtee sitten tuolta Riveria ylittää, ei joudu kuitenkaan vielä Hermana Smepetin tappamassa, vaikka sieltä yhden hooksakin ottaakin naamaa. Nyt Nidalle pläsää täällä midin paikkeella, Naturus hukkee aivan ländää sinne korkin. Ja Dragonia ei vielä sen kummemmin sieltä aloitellakaan, mutta siellä on kuitenkin full HP:nä vielä tää Nidale tosiaan sekä joo, ja siellä on vielä ultejakin ylhäällä, että se on muuten Renektonilla tullut palmiiksi tää Brawleri, et nyt vaan käyttää sitä Brawleria ja jiittaa jonkun naamalle itse sen. Ahelee vaan sen kovaa siihen paikkaan. Se on aika helpon näköisesti saadut tosiaan on Dragonille, että ei se oikein pysty kontesta aina, kun siellä korki passiva käytettiin sinne midiin aikaisemmin. Siellä nyt haetaan kyllä bottiin 4 miehen divea mahdollisesti. Joo, tässä nyt aika kaukana vielä ollaan. Ja Vähän peloteltiin, mutta siellä Herodi isketään jostain syystä maahan tässä. Aivan, siitä aika loppu ilmeisesti. Joo, nyt se lähtee seikkailemaan tuonne siellä bottiin. Hyvä Nidalespääri ländää siellä Jonse, ja Jonse katoaa Praisille vaan täysin 1-1 tilanteessa. Torneen saadaan sieltä hyvät lockdownit, mutta onko heittää seuraavaa spääriä sen korki? Vanumies joutuu fläsäämään karkuun tästä tilanteesta, ja nyt Jitteri Hans on tulossa sieltä, nyt täällä on kokoinen suuntaan, mutta kääntyykin takaisin, kun näkee, että siellä midissä olisi tällä hetkellä mahdollisesti blitti autettavana, jos puskee vaan tästä tarpeeksi nopea alas. Joo, siellä on nyt Kamillekin saanut ensimmäisen itemin, että siellä on aika paljon damagea tulee olemaan nyt tästä kuusta aiheutuvaa. Tässä kuitenkin lähdetään Juule invadeaamaan niinku, että koitetaan saada roomia kiinni, jos Kamille tulee tosta. Mutta ei oo havaintoa, että Jonse on mennyt sinne omalle blue buffille, vaan odotellaan siellä seuraavassa puskassa ja tässä nyt ei kyllä ei mennyt ihan yhteen, mutta nyt Jitteri Hans lähtee ultaamaan tavoitteena kerätä tosta Heiku itselleensä. Heiku tekee iso damage, ja nyt katsotaan, että osuuko Price se Spearin sieltä. Ei kuitenkin ohi, ja ei siinä sen kummempia. Eihän se leveäksi. Ja koitetaan ottaa tätä jungle-kontrollia täältä Blue-tiimin topsidelta, mutta okei, nyt Price kyllä. Nyt kisu. Lähtonella joutuu vähän ikävään paikkaan ja näin. Yksikin ottaa yhden tapon sieltä ja Se oli mielenkiintoista. Siinä aika mielenkiintoisesti tosiaan tuolla Blastconella Punper periaatteessa tarjoilla ton kisumirrin ton kavereilleen. Tässä olisi nyt kissaa päivälliseksi. Ja nyt aika kova treidi ottaa toi Nerf Racking tässä Heku vastaan. Tai aika sattuu aika paljon tai Trinity Force. Ja toinen Tradea. Kyllä se sattuu. Osuu sieltä saadaan tuplavekin osuttua vähän lisää damagea. Joo, Jitterihän ei ole vielä kuollut ja siellä on isot shutterit annettavissa mahdollisesti Öhtys Gamingillä, mutta nyt Topissa tapahtuu, kun sieltä korki ottaa sen turret akroja ja täten sieltä ilman kuolemia selvitään tilanteesta, ja nyt on 3 kaveria tulossa. Nopea soraka. Heitetään Flash Hookki sen Braumiin, mutta se ei ole se targetti mitä halutaan. Braumi on hyvä kääntää, saadaan se passive sinne Stadistiin sitä kättyä aivan piakkoin. Joo, niin ottaa sen tapon sieltä itselleen ja sen jälkeen lähdetään vielä uhittelemaan, että jos uskallatte kääntyä, niin sieltä löytyy sitä Braumin passivea valmiiksi tikattavaksi alas. Joo, siellä soraka auta jotenkin lensi siihen viimeisenä Braun passiveen, niin siinä kesti vartti, että se lensi siinä nyt banaani, mutta kyllä se sieltä hittasi ja siitä saatiin tappo. Tällä hetkellä Jonse oli mätsäämässä tuolla botsidella tuolla Lucianiä ja näin ollen. No siellä ei kyllä sen kummemmin junglekaan oo ylhäällä, että nyt Krugit sieltä seuraavaksi ainoana kämppinä botista käydään tyhjentämässä, että kartalta otetaan kaikki mitä vain on saatavissa, niin sieltä oltiin mätsäämässä botlaneria sen aikaa.
Joo, siellä aika isossa farmleadissa kyllä tuo Renekton on. Ei välttämättä Sorka niin paljon rahaa lopputikkeiden tarvitsikaan, että... Mutta kyllä tuo aika iso farmleadia. Okei, nyt Ingels Dongels jää sinne kuitenkin. Joutuu käyttää hiilinkin, mutta... No, se pelastaa juuri ja juuri, että Xingzhao ei saa sitä knock-upiaan perille. Kyllä voi ihan pikkasen harmittaa, että tossa ei backiin päässyt, että siinä täys oli... Joo, se Jon se laittoi sen oman flashinsä sieltä ja siten se W kerkäs vielä osuu juuri ennen. Erurakin väistää ton hookshotin, väistää vielä ton W:nkin, mutta se tradin tekeminen tohon on todella vaikeaa, koska Kamille saa sitä sieltä ja sieltä ja vaikka se Crasp löytyykin sieltä Karmalta, niin se on aika raffi kuitenkin. Joo, kyllä näitä short radioita, joka pyrkii nyt tekemään vaan ton Craspin avulla. Se Drakoni taas ylhäällä. Jep. Nyt löytyy paketti kuitenkin Tornelta ja tämä voi olla iso, jos sinne vaan keritään. Kuitenkin. No, mennään kuitenkin saman tien, sitten lähdetään. Ei oo flashia. Lucian nousuu aika hyvin tuota Kullingia eteenpäin ja kyllä sinne Nidalle pääsee sitten loppujen lopulta Tornin hakemaan. Ei siellä ollut oikein follow-upia, vaikka se paketti saadaankin aika moneen kaveriin osuttua, niin... Samaan aika pumperi on jäänyt sitten Renektonin raaleltavaksi ja Niidalle sieltä pläsää tuohon tekemään omat tihutyönsä ja nyt Panumias on sitten vuorostaan pulassa. Joo, tässä alkaa nyt näkyy se, että sitten damage ilman Kamille ei juuri ole itse asiassa tuossa kompissa ja korkku ei päässyt jos kahteen itemiin vielä, niin on vaikea kyllä tehdä riittävästi damagea. Siellä vielä haetaan Xingzhaota tuossa turretin alta. Joo. Ja mitäs siellä topissa tapahtuu? Torni kaatunut. Siellä pikkasen kattelee Heku. Heku vaan on mennyt aika paljon tuota manaa, että jo lähteekin tosta just hakemaan resettiä sit suorastaan. Tässä nyt Nervoracin saa jonkin verran aikaa puskeuttaa tota lanea takaisin tonne, mutta tonne tornin alle saaminen se on aika vaikeet, jos sieltä ei löydy mantrakuuta heittää tolle. Joo, ja siellä on aika hullu farmleidi tuo topissa, että siellä on 40 minionia on aika paljon, se tekee paljon rahastevia tappoja lisäksi. Nyt siellä nyt Heiku on kuitenkin jäänyt kiinni juuri tähän Kamille alle ja sadistikki on otettavissa tästä vielä. Se annetaan todennäköisesti ja annettiinkin tuonne tornille tällä kertaa, että toivotaan, että saadaan sitä damagea distribuutattua tänne muihinkin championeille kuin pelkästään tälle Kamillelle. Voi mahdollista antaa, niin annettiin sitä tornille. Siellä nyt on teari muuten sitä kättä täyteen, elikkä kunhan Thorne nyt tässä muramanan, ei oo manamunen saa, niin sieltä tulee suoraan se muramana tosiaan. Ja Dingels Dongels näkee, että mitä tapahtuu, kun Kamille treidaa. Ouch. Sieltä katos 80% HPstä niinku, että heilahti. Jokseenkin tuttu näky on ollut kyllä viime aikoina ja niinku skaleminen ei ole vielä lopetettu todellakaan Kamillen suhteen, että... Vai itse asiassa mitenkäs tää passiivi meneekään? Ootko sä ollut Kamille playeri? Kyllähän se voi tosta kattoo, että mitä toi Q secondary tekeekään sitten aikanaan. No joo, pikkasen Trademakea iskee sinne luihin ja ytimiin. Mutta se on kyllä ihan hyvä silloin tällä niinku käydä tsekkaamassa sitten damakea, että sanoa sille kaverille, että hei, onko se lyödä mua pikkasen? Katsotaan, että tuntuuko. Mä luulen, että toi Dingos Dongus ainakin sai mustan silmän tuosta hetkellisesti. Jep. Kuitenkin Prae, Sadisti ja Dingos Dongus löytyy tuolta topsidelta etsimässä jonkinnäköistä pikkiä mahdollisesti. Vähän vardaut tuota Baroninkin edustaa siellä omaksi edukseen, mutta sieltä löytyy ihan hyviä vardeja kyllä niin kuin öyhytysgamingiltäkin asetettuna tänne UOGen junglapuolelle. Siellä on muuten muramana nyt haettu tornil korkille ja nyt ja siellä Dingos Dongus on käy junglissa. On löydetty ja koitetaan kääntää Nautilusultilta tänne korkiin, mutta ei saa. Listi tulee seuraamaan siitä heti seuraavana ja Koldi ero ei ole paljon mitään, mutta toi Heraldi saadaan vielä tuohon midiin ja se voidaan vain jättää mahdollisesti. No se ei menekään tuonne tornille. Ei sinne ole niin paljon merkitystä tässä. Joo, se sinne baronille koitetaan vaan nyt lähteä heittää sitä russia ja
Koitetaan estää Fryzin pääsy sinne. Fryz lähtee tekemään hakua pumperista, mutta pumperi jää todella low heloille ja Idale on tiputettu tästä ensimmäisestä fightista ja nyt Nerveranking on todella low. Ja saadaan Knocka Peterihän siihen nyt saada iso shutdown tästä Renektonista, se menee korkille ja juuri tälle kaverille, että kelle sitä damakea haluttiinkin loppupeleissä. It's a trap! It's a trap! Siellä pumperä oli käy niinku himottavan näköinen saalistolle Idaleelle, mutta siellä kyllä Löytyykö Sorakalta uskoa, taitoa stiilaa tämä, ei Sorakalta vaan, se oli Lucian tosiaan, mutta joo, tämä meni Tornelle, tämä Baron ja nyt Dingas Dongas on siellä nyt Xingsan käsittelyssä, mutta pääsee kuitenkin pois, kun Nautilus on siinä piilaamassa vieressä ja näin ollen, neljällä Baron buffilla tästä selvitään, kun Camille sieltä joutuu kuitenkin antaa henkensä tässä. Joo, se on Camille, en tiedä joutuko antaa, mutta kuitenkin antoi henkensä tossa, että siellä lähdettiin hakemaan vielä lisätappoja. Se on vähän kostalta, että siellä shutdownit jollakin saatiin siinä. Se on nyt kuitenkin mahdollisuus. Meni Nautilukselle, eli siinä ei ihan hirveästi loppukäytännön. Mahdollisuus mennä. On russata tämän. Löytyy kuitenkin se W osuttuna sinne Dragonin paikkeelle, Fryzi ottaa tämän Dragonin itselleensä ja sadistissa on noin Braumistäkin kiinni heittää oman pläsin. Heiku on heittänyt hyvän tämän flankki TPn sieltä, otetaan ensimmäisen Ringel Donget pois ja sadist tulee seuraamaan siihen perään. Myös Fryzi siellä kuolee pidemmällä junglessa ja on siellä kaksi kaveria enää pystyssä, että vaikka otetaan Soul Point, niin annetaan kyllä tosiaan todella paljon tälle viholliselle. Joo, siinä pikkasen katosi taas Nerfrackingin HP:t, kun Camille iski sieltä sekundäriä luuta. Ja siellä todennäköisesti haetaan vielä vähän lisää tappoja tästä. Dive onnistui sieltä, krokotiili kaatuu. Joo, ja yhtäkkiä 5 tonnia gold leadi, mikä oli äsken puhuttu juuri ennen tuota Baronin aloittamista, että oli dead even. Niin nyt tässä on se pieni mahdollisuus, että jos tän Baron buffin ei anneta ihan liikaa ja tehdä sieltä, mahdollisesti voidaan vielä objektiivä bountyja saada, niin päästään ehkä vähän paremmin tähän peliin mukaan. Ja sitten vielä mahdollisuutena se, että jos se souli saadaan, niin silloin voidaan estää Hekua tekemästä niin kuin suoraan täyttä tuhoa niin kuin tänne tiimin keskuuteen, että jos sieltä löytyy se pikku shieldi edes avittaa siihen alkuun. Joo, siellä nyt Panu jää kyllä vähän pahasti tänne kiinni, että ei sieltä pääse pois. Camille kuitenkin hookshottailee itsensä pois tuosta tilanteesta. Se on vähän parempi, että Camille ainakin selviää tuosta 300 shutdownilla. Siellä kuitenkin nyt lähdetään hakemaan tornia, jolla on kyllä vähän liikaa rahaa. Joo, tuosta päästä. Meillä on Valkyrie heitetty, mutta sen jälkeen kun Fryz tulee tarpeeksi lähelle, niin nyt lähdetäänkin sitten haastaa. Otetaan vähän ykyykyä, tiputetaan täysin hetkessä Karma sieltä alas ja Fryz tulee myös kanssa seuraamaan. Ouchie. Ja tätä päätöksentä tuli teetti. Siellä vaan torni kääntää suoraan. Aha. Karjista heti. Korkki. Joo. Se Essence River nyt on tuolla korkilla. Et siellä on aika paljon släppää noin autoja jotakin sitten. Piu. Kolme itemin. Plus Sorcerer Bootsien kanssa varustettu korki. Kyllä näyttää, että tässä vaiheessa 8-2-7 statseilla, että et kyllä se botlane korkikin voi tehdä ihmeitä, että joo, ei siitä oo kiinni, että 13,5 tonnia löytyy se korkilta käteistäkin, jahas, mitäs tapahtui Karmalle? No, se on hetken muista vain. Fresh. Joo, torni alkaa olla nyt aika iso jorle nyt. Little bit giant. Punper on käynyt vähän pulassa tässä. No mutta joutuu purnaa flashiin. Kato se silensi. Joo, sieltä saadaan vielä kuitenkin sitten tällä Hextech Proto-peltillä tää Soraka tapettua loppujen lopultakin, mutta kyllä siitä maksetaan omalla hengellä ja sen jälkeen Jitterihän koittaa tehdä kaikki parhaansa, että sieltä ei edes Xingsaa saataisiin vaihossa, mutta pahalta näyttää ja nyt tulee Saristi seuraamaan sieltä myös perässä, kun samaan aikaan baseessa Camille tekee näitä tuhojaan ja
Siellä on vaan Nerveläkin toistaiseksi vastaamassa puolen minuutin death timerit kaikilla tiimiläisille vähintään. Ja Smeppi löytyy todella lähellä, ei ota seuraava torni hittiä ja nyt Karmalla onkin mahdoton sitten koittaa hakea sitä mantrakuuta sinne, mutta sen jälkeen korki tulee Valkyrielle autoäättäk siihen perään. Sekin riittänee. Korki tosiaan läppää vielä autollikilla siihen kohti, kun tämä onkin. Joo, kyllä se ihan, mä ajattelin sen Reaverinkin Shane Brock on niin kuin aika tehokas siinä, että se ei välttämättä aina vaadi sitä, että ne kaikki abiliteet, mitä kuuta ja ultia sieltä yleisemmin korkit lähtee käspäämään, niin niiden täytyisi osua. Autoättäkkeihinkin voi luottaa. Ja näin, 1-0 johtoa öhytyskeemi. Joo, siellä nyt ei taaskaan päästä näkemään näitä graafeja tästä suoraan. Pitää käydä vähän katselemassa vippaskonstien kautta. Mutta siellä mielestäni aika tasaväkinen pelin loppukäteen, että siellä UOK:lla oli siihen alkuun etua, mutta kyllä se oli aika selkeää, että toi skeilaaminen oli öhtysgamingillä huomattavasti kovempi, ja siellähän ajattiinkin sitten taas. Sillä mentiin kovaa tuolla korkilla varsinkin. Että ihmettelen, että minkä takia korkea on nyt pistetty penkille tässä, että onko nämä muut bändit sitten niin tarvittavia tuohon korkin tilalle. Se on ehkä se... Se on se alkuasetelma. En mäkään ole kaikkia statistiikkaa katsonut justiinsa, että onko muka botlane korki sitten niin tehokas, että jos näillä rooleilla pelataan, niin... Niin, nimenomaan, että ehkä tätä ei tarvii vaan bänniä, että ne on bännännyt tämän iteltään sillä, että se leini olisi vitsattu sinne toisaalle. Eikös me voida jatkaa? Me jatketaan ihan suoraan tästä. Mun pitää kuitenkin päästä omiin peleihin, niin jos on reilu tunnin päästä, niin varmaan on pakko jatkaa tästä suoraan. Pääsee itsekin näyttää Riftille. Niin jo. Tää hullua menoo sitten. Oliko täällä päätty jo puolia? Joo, tossa on nyt periaatteessa ainut scale-opikki oikeesti oli tuo UOK:n puolella, toi Nidalee, joka tekee kyllä hullua demokea, jos pääsis niihin itemeihinsa. Kyllähän se teki melkein jotain one-shottailikin oikeastaan tota, varsinkin Bunperia siinä, kun sattuu osumaan Sveari. Joo. Mutta ei, se ei riittänyt ihan kuitenkaan niin täyteen one-shottiin. Ja se että jos se ei riitä, niin sieltä löytyy kuitenkin niin, nimenomaan, että sieltä Bunperilta löytyy itsessään se ulti sekä barrieri, eli kyllä sieltä niin kuin löytyy tarpeeksi niitä safety-metodeja, ja sitten jos koitetaan osua jo... Joo, kyllä. Habahan siirtyy sinne. Siis mä olisin vaan halunnut pelata. Niin come on. Antakaa okay, mäkin on tehnyt ton aika monta kertaa. Klassikko. Mä luulin, että meidän opsi huutelee, että meikäläisen pitää tulla sinne, mutta mulla ei ole enää mahdollisuutta liittyä tänne penkin puolelle. Kuitenkin, että milloin saadaan draft-linkkiäkin vielä. Mutta joo, se, että justiinsa jos se heittelisi sitten muihinkin, esimerkiksi justiinsa siihen korkiin, korkeilta löytyy sitä valkuria, kyllä sitä päästään, jos sitä vaan tarpeeksi venaillaan, niin päästään followaan mahdollisesti sinne pitkällekin, että saadaan se W ja kaikki muu damage affektattuu sen jälkeen, mutta se Soraka ulti on vaan niin safe, ja kun siellä korkilla löytyy itsessään se, eikö sieltä löytynyt justiinsa tämä, mikä se antaa sen shieldin justiinsa, tämä mytikki AD. A shield povi löytyy kyllä. Joo, shield povi, niin se kyllä dinaajaa niin paljon, niin just jos sitä tarkoitusperää siitä. Se on drafti alkamassa. No niin. Pikkuhiljaa. Muistettiin, että mekin tarvitaan nämä linkit. Nice. Joo, samoilla
puolella jatketaan, eli ÖG toimii tuolla Blue Sidella ja omistaa sen first pickin sinne. Ja... mielestäni se on ihan fiksu ratkaisu tuolta pysyä tuolla Red Sidella, että se on tällä hetkellä ehkä parempi, jos ei haluta sitä yhtä first pickia jotain tosi vahvaa saada sieltä. Kappas. Mitäs se siellä? Mitä niin kuin, jos äskeisessä pelissä tulikaan esille? Onko se enää, olisiko jotain tilt-bännejä? Tuleeko sieltä nyt sitten, kun tämä korki ei ole mahdollisuus piikata, mutta se Hekarin moli siellä viime kerralla bännellä, ja muistan, että Jonse on pelannut tätä just jo täällä NLC kautta Finnish Community Cupin peleissä, niin vahva pikki sinne junglapuolelle, ja siinä on kyllä... Se on, vähän tilt-bännejä pois eka, ja sitten kyllä nyt pääsee Hekarin kehiin. Sitten katsotaan, mitäs kaikkea muuta tässä onkaan vielä auki. Että pitääkö näitäkin pikkaa kautta bännää myöhemmässä vaiheessa? Voi olla vähän sillä UOK:lla, vähän sormisuussa ehkä. Kun nyt päästettiin läpi, niin on helposti toi Heka. Ehkä siihen on varauduttu sitten, että toi Hekarin on kyllä tällä hetkellä niin vahva jungleri, että itse pistäisin ehkä bänneihin, jos ei meiltä pelata. Joo. Mutta siellä on vastauksena otettu Kvenni, mikä edelleen on tällainen flexpikki tuonne toppiin, että junglepuolelle, sitten junglepuolelle, tai overall sitä jonkin verran mun muistaakseni vähän nerfailtiin, mutta kyllä se late gameissa siltikin tekee kyllä aika lailla. Kyllä se Kvenni on aika kutattu niin kuin laning facea ja niin kuin early junglaa varten, että siinä on aika ikävää pelata siinä earlyssä, mutta kyllä se tietenkin late gamein scale on aika hullulla lailla loppukäteen. Se healingkin on vaan aika paljon, se prosentti HP healing. Joo. Mut sitten hyvät vastaukset siihen, niin kuin, että miten Kveniä pystyy ehkä sitten kunnolla tappamaan. Päästään sinne ineen, niin kuin päästään tekemään melee distanssille damakea siten, että Kveni olisi tunnettunut. Jos Kveni pääsee laukomaan ultajan tai heiluttaa saksia, niin silloin se healing on aivan järkyttävää ja sieltä ruveta damakea, mitä sieltä saadaan aikaan vihuihin, että jos osuvat siihen sweet spottiin. Siellä Renekton jälleen kerran pikattu, mutta tällä kertaa Heikulle todennäköisesti tuo Renektoni napataan sieltä ja vielä Nautiluskin kaupan päällä. Se haetaan nyt varmaan aika engageavaa botlaneen tuonne YG:n puolelle. Joo, seuraavat bännit kuitenkin tuolta tulevat ja ne koskevatkin juuri tätä botlaneen. Eli otetaan se Jinxi, vaikka pientä nerfiä sieltä tämä championi olikin ottanut pois YG:n käsistä. Ja sitten Jini puolestaan pois UOK:ltä. Vie Victori pois, varmaan Thornilta. Halutaan Dinaa ja toi. Sitä on justiinsa nähty tuota Victoriakin pelitettävän tuolla pottipuolella, mutta sitä ei ole nähty niin pakolliseksi pikiksi, että sitä tähän first faceen oltaisiin otettu tuonne pottiin, että siinä löytyy varmaan vähän enemmänkin näitä kontterauksia. Joo, nyt nähdään, että miten sieltä napataan tuohon support-linjaan. Ilmeisesti meillä on Braumia vähän hakee. Eikö se olisi sitten Soraka toppi? Joo. Soraka midi. Se saattaa olla jopa Soraka midi ja Veikari isketään tuonne Braumin kanssa. Sekin on vaihtoehto. Se on vaihtoehto, kyllä. Tuossa on kyllä aika sekalainen sakki nyt. Ja sitten otetaan kartus. Ja tää voi olla joku kartusbotti taikka midi. Katsotaan, nyt viimeinen pikki sieltä tulee, niin se sitten näyttääkin tämän meille. Ja Jasu on Jone. Enempää näitä tuuliveliksiä ei löydy. Et katsotaan nyt, tuleeko jompikumpi näistä vai Lucian jopa. Lucian sieltä tulee. Tässä vähän niinku käännetään kyllä näitä teamkomppeja silleen, että justiinsa samoja championeita kyllä löytyy aika paljon justiinsa. Renekton, Nautilus, Lucian. Käytännössä oliko kaikki tuolla toisella puolella viime kerralla? Joo. Sitten, jep. Ja nyt löytyy täältä UOK:n puolelta tämä Soraka sekä Braumi.
puolet pikeistä pitää edelleen paikkansa ja muuten on tullut vähän muutoksia, eli Nidalen tilalle on tullut tänne Jungleen, todennäköisesti voi olla myös Gravestoppia. Katsotaan nyt. Mä näkisin, että Bryce tulee pelaamaan tätä Gravesia ja toi Gwenipistä on tänne toppiin, mutta voin olla täysin väärässäkin. Muistaakseni joskus Bryce tota Gravesia pelaillut. Mutta tää on kyllä Mystery Mikitin komppi mielestäni toi UOK:lla, että tosi vaikea sanoa mihin porukka menee. Ja sit todennäköisesti sitä haettiinkin tässä loppukäteen. Plus että noille jokainen pelaajista todennäköisesti pystyy flexaamaan aika hyvin eri laneille, että tossa on paljon mahdollisuuksia. Ihan mielenkiinnolla odottaa ja sitten jos vaikka tämä kartus pääsisikin irti, niin siellä kuitenkin löytyy tämä Sorakan negatoimasta tämän ehkä ultin jollain määrin, että löytyy sitten se niinku insta-heal-appi, että jos se on sitten kartus päässyt kunnolla feedeihin ja se on sitten non-stoppina heittämässä sitä vaan niinku rajoittaakseen tätä tiimiä tuolta alkutekijäinsä, mutta niinku sieltä osalta championilta Gweni löytyy immune tuplaveestä, Braumilta löytyy shieldi. Gravesilta löytyy todennäköisesti sitten kuitenkin sen verran resistejä kautta lifestealeja, että kuitenkaan on moksiskaan varsinkaan, kun tuolla junglepuolella todennäköisesti toimii. Ja tuo kartus kyllä semi-ärsyttävä pikki, kun se pystyy saamaan sitä rahaa sillä first strikella ihan vaan ultailemalla, kun sattuu olemaan ulti ylhäällä. Joo. Ei saatu tappoja näkymään siellä. Eilen tosiaan nähtiin, että sieltä omena nosti 220 tai vastaavia summia. Sieltä niinku varmaan level 2 ultiakin myöten jo niinku per ultaus. Ja kyllähän se kartus rahoihin sitten pääsi, mutta se teamkomppi oli vaan niin vahva sieltä vastustajalta, että se ei riittänyt siitä retonahtumaan kyllä. Mut sit löytyy just näitä niinku mahdollisia kartuksen ultin negateja, eli sieltä löytyy Braumi, sieltä löytyy Gweni, ja sit sieltä pystyy puildaamaan Banshee Veilin kateeskin, josta Knightin vielä tuolle Gravesillekin. Sorakalle mä en näkis, että mitään tällaista olisi tulossa, että sen verran kuitenkin on varmaan hulinoiden keskellä, ja Veikarkin todennäköisesti ei ehkä odota sitä, että eilen oli se Tyra-pikki, mikä oli vaan niin squishy, että haluttiin välttämättä omistaa se sitten. Onks mielipiteitä, kun kumpi draftas paremmin tässä? No, ainakin mulla tuolla paistaa toi Hecarim sekä Renekton silleen niinku kaverit kyllä niinku ainakin handlää nää championit, mut justiinsa vähän jännittää, että mitenkä niinku nyt Jitterihän vaikka justiinsa jollain fiidatolla Veikarilla saattaakaan päästä irti näissä sen paloissa, että se voi olla omansa. Joo, tuossa nyt sitä on sitä skeilausta tuolla UOK:n puolella, mutta kyllä sitä löytyy tuota öyhytysgamingiltäkin. Tuo karttuskeila on tosi kovaa ja siis oikeastaan Karttus ja Veikar kummaltakin tiimeltä skeilaa ihan järkyttävän kovaa. Itseasiassa UOK:lla myös Graves ja Gwen on tosi skeilaavia pikkejä. Ja tietenkin Sorakkin omassa osastossaan vähän erityyppistä skeilausta loppukäteen. Että jos mennään pitkälle peliin ja siellä itemita saadaan näille Gravesille, Veikarille ja Gwenille, niin siellä alkaa tulla aika paljon damagea ja siinä ikävä istuu siellä Veikarin häkissä toimettamana sitten. Että jos late gameen mennään, niin näkisin, että UOK on tässä paremmissa lähtökuopissa, mutta öötysgamingillä on kyllä semmonen komppi, joka huutaa, että les mennään päällä. Sieltä on oikeasti saadaan muutamia pikkejä heti alkufightista noilla champeilla. Ja siellä vielä kun comfort-pikkiä siellä on tosiaan Hecarimia ja Renee, niin tässä voi olla aika ikävät oltavat myös tuossa early gameissa, että siellä pitää saada estettyä sitten tässä alkumenetykset. Pelottuu rauhassa tuolla UOK:n puolella. Siellä Pricelle otetaan tää Gweni nyt. Graves midi näyttäisi olevan. Jep. Joo, Dingles Dongles sille laittaa Veikariä. Sehän tarkoittaa, että se olisi Soraka toppi.
Mm-hmm. Ainakin vähän haiskahtas. Siinä kyllä nähtiin viime pelissä, että se Sorko ei ole mikään kovin ihmeellinen loppukäteen sitä Renektoniin, että se riittää, että sitä CZ:tä on jonkun verran ja pikkasen Renekton pääsee eteen, niin se alkaa sattua siihen Sorkoon. Mutta Sorkoon paras betti on kyllä nyt farmata vaan tuolla topissakin. Se on pitkälainen ja sinne kestää pitkään tulla, verrattuna midiin. Joo, jos ihan vaan viitti suotella tuon seuraavan minuutin, niin ei lähde yhtään sen kummemmin Ylijanalle sanomaan, että mitäs nämä annettaisiin tulekaan menee, että jos tulee vielä noita champion-vaihtoja, niin voidaan ruveta puhumaan niistä sitten sen jälkeen. Ja sen jälkeen saadaan vielä ainakin odotella toi 3 minuutin spektilejä, mutta toistaiseksi siellä näyttää niin kuin just jos sololein pupperia olevan, tai sitten torni on taas laitettu midi duty. Siellä näyttää vähän spicy meatballsilta tässä, että Karttus olisi Tornin käsissä niin kuin vähän ehkä veikkasinkin. Ja toi Lucian olisi sitten Punberin käsissä. Onko sitten lane swappia, että pistetään Tornin midiin? En välttämättä usko, koska Karttusta on myös pelattu aika paljon botissa. Mm. Ja siellä juuri. Kun siellä Nautilus tarjoaa hyvät CC:t siihen, niin siellä aika hyvin voi osua noin kuutkin sitten paikoilleen. Voi olla ikävalainen tolle Veikarille ja Braumille. Se ei ihan hirveesti itseasiassa ole damagea, mitä toi Karttus ei saisi tohon Veikarin läpi Braum Shieldin yli. Että on melkein kaikki taitaa pomahtaa tohon Veikariin kyllä Karttuksen damagesta niin, että Braumi ei hirveesti pysty edes suojelemaan. Mielenkiintoista taas nähdä näitä kiistoneja täältä, että mitä äsken löytyi Karmalta, niin siellä oli Graspia, niin tiedätkö miten awfulla Soraka niin kuin auto-attack treidaaminen saattaakaan olla tai tuntua vähintäänkin siltä, niin edelleen löytyy Graspi toppia sieltä just näin support-hahmoilla ajettuna. Ei muuten sellaisen kummempaa kyllä omaan silmääni. Erikoisempia kiistoina valintoja tai muuta runepätsejä. Joo, mä palaan ihan kohta. Jep, pidetään tässä juomaan. Noin 1.5 minuuttia taukoa. Tää loppuspec delayn saakka, niin sitten me palaillaan tänne takaisin. Tässä vaiheessa vielä pieni shoutoutti siitä, että vielä kerkiää äänestämään. Ehkä joku 15 sekuntia, 20 sekuntia. Ake onkin siellä äänessä chatin puolella, mutta tuodaan tää vielä mikin kikkoutta ulos. Ykkönen, ÖG, kakkonen, UOK, go go go. Yo, shut up and take my money. Sinne pistäkää, luotatkaa, nyt saa pistää näitä tärkeitä kanavapisteitä. Näitä ei tuu vaimo ottaa pois, näitä rahoja, kaikkia henkilökohtaisia, iskekää ne uhkapeleihin. Tässä on nyt 50-50 voi saada. En tiedä, voi olla paremmatkin petsit sitten jommalle kummalle puolella, mutta se nähdään sitten kohta. Nyt päästään pikkuhiljaa peliin. Ehdinkö mä heittää vielä? Mä pistän Underdogel ehkä.
Näkisin kyllä, että kerron ÖG voitti. Kerron taan, joo. Näkisin, että ÖG voitti draftin, mutta mä pistän UOKlle. Mä haluun nähdä se kolmannen pelipaikka. En oikeesti halukkaan nähdä, koska mulla on peli, mutta oikeesti haluaisin nähdä. Joo. Haluun uskoa. Pidetään usko, mutta vähintään me saadaan sitten paikkaava kasteri, että jos tää kolmas peli on tapahtuakseen. Mutta sen me nähdään tämän ottelun jälkeen. Nyt ei oo edes siinä vaiheessa, kun pääsee kentälle, niin rifti ei oo pimeänä. Herra jostas. Mulla 15 sekkaa menee nyt. Joo. Hyvä. Sama. Suurin piirtein samoissa. Sieltä Blue Team ainakin lähtee skatteräämään all over the map, ja Red Team oikeastaan toteuttaa samaa ideaa, että ei vielä sen kummempia vardauksia sieltä haistellaan, mutta ei löydetä. Tietysti tällä hetkellä Graves ja Lucian ovat katsekontaktissa, ei edes mitään emote gamingia. Nyt Price käy sieltä Vardin heittämässä ja... Jaha. Se on friendly banteria ehkä heitetään tänne chattiin. En tiedä onko ne friendlyäkään aina, mutta ei se mitään. Se pientä banteria heitetään chattiin. Siellä on Lucia on muuta Ignitella varustettu verrattain Gravesin TP:hen. Mutta Graves sitten late gameissa pystyy siellä sidelaneaamaan aika tehokkaasti verrattuna tuohon Lucia, niin sitten joka koittaa pysyä paiteissa mukana. Eikö se itse asiassa yhtäkään TP:tä löydy joka tapauksessa tuolta öyhytysgamingin joukkueelta? Nyt itse asiassa nähdään vähän kans sitä, että kuinka paljon ne junglenerfit vaikuttaa tohon Gweniin, että kuinka nopeasti pystytään jungleclairaan. Aika samoissa itse asiassa on tällä hetkellä Hekan kanssa. Kyllä se on niin tyydyttävää, että toi Crasby Brock tuolla autolla aina toisinaan osuukin. Mutta ei se kyllä Renektorilla paljon tunne, kun varmaan toi kaikki poke, mitä sieltä tuleekaan aikanaan, että jos varsinkin puolet noista tarpaleista menee ohi, niin samaan aikaan botissa sit se engage on heitetty, mut just tietysti mitä sanoin, niin no, Starist joutuu se läsäämään, koska ei sitten level 2 tiimi tuu saamaan se tarpeeksi nopeasti, niin level 2 powerspike tuo flashia edun tonne bottipuolelle. Mut juurikin tää Renekton kyllä tällä kuullaan saa aika kivasti hiilit noista minioneista. Ja sitten championeista vieläkin enemmän, että jos pääsee sinne ihan Sorakan viereenkin hyppimään. No siellä Soraka nyt taas täysillä HP:llä. Kyllä ne kohta taas... Noin sinne katos taas HP:t hetkellisesti. Tää kummallakin on aika hyvä susteeni kuitenkin tuo topissa, ettei tuossa hirveesti hätää oo. Mutta siellä on hyvää tradeemista kuitenkin suuntaan jos toiseen tällä hetkellä. Jep, mutta tosiaan sieltä kuitenkin resursseina niin kuin mana Soraka tässä joutuu käyttämään enemmän ja sitten tää tulee pitää jostain vaiheessa kääntymään. Pitää muistaa, siellä on Ignite tosiaan tuo Renektonilla. Siellä on vähän enemmän kill-pressureja. Tosin siellä on myös barrieri. Ja siellä on nyt Heikkua haetaan topista. Siellä on kuitenkin myös Levino matkaa toppi. Sieltä löytyy Red Buffia, koitetaan. Siellä ei... No, riittääkö viimeinen... Oh, sieltä saadaan se Graspi nimenomaan juuri ennen tuota viimeistä ikkisen tikkiä, mikä riittää sitten pitämään Soraka hengessä. Ja Heku, sieltä tiputetaan ensimmäisenä. Price ottaa sieltä sen ensimmäisen first party. Joo, ihan siellä toi... siellä toi Graspi Brokki pelasti todennäköisimmin tuo Soraka hengen tuossa. Ja siellä nyt Levino haetaan midistä ja siellä Flashilla saadaan ostettua kuitenkin vapaus tähän kohtaan. Tai henki. Siellä toi Soraka autantekit on niin hitaita, että siellä melkein ehtii Graspikin katoamaan siinä kyllä lentomatkan aikana, mutta kyllä siinä Graspibrokilla saatiin sieltä mukavat pikkuhiilit. Ei siinä. Jep. Kuitenkin Renekton pitää tota CS-liidiä tuolla topissa ja
Coltin puolesta varmaan aika tasoissa kuitenkin mennään, sillä Kvenit on first bloodin tosta otti, mutta nyt Kitri Häntsellä ei ole sitä flashia, saa hyvin dashtyä sieltä, ja pumperi on tällä hetkellä vähän pulassa, mutta kuitenkin löytää ton Blastkonen tosta ennen kuin Price saa iskettää kaikkien omakään sisään. Blastkonen pelasti. Jep. Ihan kun olisi näyttänyt siltä, että Price olisi siinä se ensä vähän missannut, ettei päässyt sillä seinään, niin sillä riittävän nopeasti sitten tekee lisää damagea tohon Lucianiin. Sillä ehkä se olisi vaikuttanut riittävästi, että sillä se olisi saanut tappo, mutta me ei sitä todennäköisesti koskaan saada tietää. Näinpä. Ja botista farmitilan 10 tällä hetkellä kartuksen eduksi ja jatkuvasti ovat kyllä puskemassa tota UOK:ta tonne oman torninsa alle, mutta haetaan pientä damakea sinne torneen, kun saadaan toi slovi osuttua tuot Bramin kuun kautta ja ei siinä sen kummempia. Siellä näkyy Levinä saanut taas sovettua midi, aika lähtee roomaan. Siellä on kuitenkin partnerit plusaidilla, että tää nähdään, jos toi Graves pääsee tuohon vardiin asti, mutta ei sinne asti lähdetty katselemaan. Taas topissa pikku trade. Siellä on muuten aika ikävä veivi nyt tuolla Sorakalla, sieltä saattaa tulla friisejäkin tuohon kohtaan. Jep, se tulisi aika ikävä tilanne tosiaan olemaan, että siellä on sen verran noita minioneita, että jatkaa tota puskuaan, tai sitten friisaantuu sinne, että hei kun pääseekin vielä. Saadaan kuitenkin toi silensä osuttaja ruutti siinä samalla, niin saadaan vielä ihan hyvä HP-treidikin siihen. Ja nyt saadaan tää ulti käytettäväksi tonne tiimille. Manat on vaan, että jos täällä alkaa tapahtumaan pikkuhiljaa jotain, niin manat on siinä rajoilla, että päästään vielä heittää se ulti. Joo, sen... Siellä on mennyt Price tonne puskaan oottelemaan, koittaa hakea lane gankkiä. Tästä ei oo tietoa kyllä Renekton, mutta tossa pelottu Visionin kanssa sen verran hyvin. Okei, okay, no. Niin katsotaan mitä tapahtuu. Sieltä saadaan barrieri, mutta se nimenomaan mitä sanoin tästä manatilanteesta, sitä ei ollut manaa käytettäväksi tähän ultiin ja Price ihan pääsee juuri ja juuri omella. Niin, tää on tää, että ei ja riittynyt manaa. Pumperi pääsee kuitenkin sit hakemaan Price vähän pahassa paikassa heittää tota omaa backia, niin joo, se kannattanut ehkä mennä tuon turtin alla ainakin, että siellä Levina tuli backuffaa tossa, että saa Minskit ainakin, niin voisi olla ehkä turvallisempi siellä turtin alla, mutta siinä, että Bunbel käy ammumassa yhä autajatakin sitten ja nappaa sieltä toisenkin tapan tosta toppimähinöistä. Jep. Tällä hetkellä panumies on löydetty sieltä Dragonin edusta backkäämässä, mutta muuten aika iso prio nyt tällä hetkellä tonne Dragonin suuntaan, ja siellä Bunbere on myös se vielä backiin kaiken lisäksi. Eikä oo TPtä, joten tää kyllä näyttää kovin kovastikin tuota UOK:n Dragonilta. Joo, pingiä tulee, mutta ei Hekarin mä oon kyllä lähelläkään niinku pölliäkseen tätä Dragonia, ja näin tää ensimmäinen Hextech Dragon nyt otetaan tuolta UOK:n puolella. Seuraavana meillä seuraa Mountain Dragoni 5 minuutin päästä. Katsotaan, että heittääkö Nautilus sitä huukkiaan. Toi shieldi on heitetty ja Bravin puolelta ja nyt menee muuten Nautilus aika pitkälle ja joutuukin pläsäämään sen tonni alti, kun pelkää, että toi passi olisi tullut. Ei tossa oikein mitään pystytä tekemään tuolla Braum shieldillä. Et ei se suojaa Karthus Q:lta, ei Karthus E:ltä, ei Karthus W-sloveatakaan, eikä ultilta. Ei sillä pystytä oikein tekemään tässä matchupissa nyt mitään. Ainut mitä se pystyy blokkaamaan tuon Nautiluksen engage. Ja, mutta sekin on, että Nautilus ei oo damage champi välttämättä, vaan se engage champ. Braumi pystyy itselleen blokkaamaan siitä Karthus ultin kyllä niinkun, että jos on ensimmäinen damage, mikä me sattuu. Mutta nyt, joo, dinges dongas, pusketaan sinne torninsa alle, mutta katsotaan, että kyllä Jonsella löytyy sen verran ton movement speedi, että pääsee viimeiseltä turret shotelta pakenemaan siitä. Yksi tappo. Öhdyskemiille otettu. Una kill, por favor. Sieltä tosiaan muutama hitti Nautilukselle, muutama hitti Hekalle ja sieltä päästään tapon kerran pihalle. Nyt kyllä vähän siellä koitetaan tankoita tuota waveä, että sieltä saatais Renekton nyt tuo freeze-aika.
se on kuitenkin nyt Price hiippailu jo tonne Heraldille. Niin. Ja tästä ei kyllä oo mahdollisuutta haastaa nyt Öyhytys Gamingilla tätä. Se tänottaa kyllä Heraldille. Hekari tulee vilkuilemaan vielä paikan päälle, mutta on sen verran myöhässä, että kyllä Price sen sieltä ensimmäiseksi ottaa. Se on 2K Gold Leadin Öyhytys Gamingilla, mutta tässä on kuitenkin pleitit vielä pystyssä ja Pörsturettia tarjolla, että jos sieltä saadaan joku näistä laneista puskettua siihen malliin, että se pystytään vielä tuolla Heraldilla tiputtamaan ennen 14 minuuttia, niin Koldi voi ollakin Dead Even siinä käytössä. Kyllä, se pingalla nyt toppiin tuolla, että se on Hekari mikä sinne suuntautumassa todennäköisesti, ja se on aika low manat nyt tämän nerf rankingilla tähän, mutta siellä on kyllä varti, jos jäädään kiinni, ja Nerfracking on sen verran takana, että ei sitä Hekarimillakaan varsinkaan ilman uuteen pystytä hakemaan tota torakkaa. Viidessä on muuta aikatasainen farmi. On, mutta nyt Jitter Hands jää sinne Nautiluksen käsiin, mutta sen jälkeen nyt kuitenkin löytyy se semmoinen championi, että mille Braumi sieli voikin tehdä jotain, kun pumperi asuu sitä omaa kullingiaan sinne. Ja näin Nautilus kuolee tässä tilanteessa, kun Braumistakin saadaan sinne osoittaa ja kaksi kaveria löytyy vierestä vähintäänkin tappelemasta. Joo, ei leinillä kovin hyödyllä tällä hetkellä kuin karttusta vastaan, mutta kyllä se siellä, se on tuohon, mikä on Lucia, niin se on aika tehokas pikki. Ja siellä Levina nyt taas haetaan. Siellä Nerfracking on DC-ettänyt ja tää on aika mielenkiintoisia paikka nyt tulee tää pau. Joo, no. Hekarim ulti tässä nyt tulossa suoraan Levinen päälle ja täällä dashäämässä samaan aikaan tai Lucian. Tää on aika vauhdikas kuva. Joo, eihän tossa nyt oikeastaan voi tehdä mitään. Et jos siellä on erillinen pelaaja toppitilanteessa, niin kuin ottanut DC:t ja päättänyt itse lähteä. Että jos on ollut mahdollisuutta tai sitten laittanut hälyttänyt jonkun muun kaverissa esiin tuolta botlaneilta Dingas Dongas kollaamaan tämän pausen, niin ei tätä voi kummankaan piikkiin oikeastaan laittaa. Ei voi laittaa tosiaan piikkiä, eikä pidäkään laittaa kenenkään piikkiin tätä. Että tässä on mielenkiintoinen tilanne ja saa nähdä, että saadaanko tästä mitään aikaiseksi. Siellä varmaan Levina sanoo tässä kohtaa, että no niin, koittakaa te nyt ajaa mut tänne, että tulkaa pelastaa mut äkkiä. Saatan kestääkin hetken, että siellä ei ole kyllä vielä shieldpovikaan valmiina, että ei sitten välttämättä tää nyt tuu selviää tuo Levinakaan, mutta selviää seuraavassa numerossa, että jep, katsotaan minkä näköiset tileet me saadaankaan sitten jossain vaiheessa vielä. Tää on kyllä vähän paha. No, kyllä me sieltä aikanaan päästään, mutta hei, kerrotaan tähän väliin. Mä kuulin jostain, että me ollaan saatu tänään vielä muitakin pelituloksia, niin käydäs katsoa tulokset kannu. Siellä on Eko pelannut lihapullotakseria vastaan ja siellä on otettu 2-0 voitto. Oho, siellä on Lökki pelannut Olavia pitkästä aikaa. Mä luulin, että toi on ihan dead champion, mutta löytyy kuitenkin teampelissä kuitenkin jotain käyttöä. Sitten löytyy myös Sovellokin Game vastaan Grilli kuumana ottelusarja pelattu ja tää on mennyt 2-0 Grilli kuumana hyväksi. Joo. Siellä on vähän lisää pelejä ollut tässä samaan aikaan. Että joo, siellä ainakin yksi ottelu oli vielä tälle päivälle tämän ottelusarjan lisäksi, mikä alkoi kello 20.00. Tässä mulla taitaa ollakin toi meidän doksi ylhäällä, niin joo, se on Murchal Gipas vastaan PP-kerho ry, mikä tulee todennäköisesti päättämään tämän meidän toisen Swiss-viikon kierrokseen, ja sen jälkeen taas päästään pikkuhiljaa päivittelemään, että mitä seuraavan viikon ottelut ovatko, ja siitä tulee sitten kapteeni pingiä tonne servulle, että miten me tullaan jatkamaan seuraavan viikon, ja ottelusiirtoja pääsee sitten sen jälkeen tekemään tarvittaessa. Siellä, kun katselee nyt tätä kultatilannetta tässä pausella olevassa pelissä, niin siellä on Renektonilla semmoinen tukeva 900 gold lead about siellä topissa. Siellä on paljon farmiliidiä ja yksi tappo vielä lisäksi ja yksi assistikin. Niin siellä on ihan tukevat liidit tällä hetkellä Renektonilla. Samoin botissa löytyy sieltä torniota aika tukeva tosiaan
tonnin gold lead tällä hetkellä. Mid aivan täysin even oikeastaan, just noiden farmien takia. Mutta kyllä tämä pikkuhiljaa varmaan lähti aukeen toi peli, että siellä on sutkut skeilavaa menoa kummallakin tiimillä tällä hetkellä, kunhan päästään se pikkuhiljaa jatkamaan. Nyt tuli rekonnekti. Nyt tapahtuu jotain. Katsotaan. Vähän epäilin, että kohta tulee jotain, että oliko niin, että tässä oli kummallakin joukkoilla semmoinen 10 minuutin pauset mahdollista pitää, että käytännössä joo, tässä on tää pausetimeri vähän niinku jaettu molemmille puoliksi, ja meillä sääntökirjasta tosiaan löytyy, että mitä se on alustavasti molemmille joukkueille, ja sitten sieltä löytyy ehkä se vielä niinku, että voi myöntää lisää aikaa sen lisäksi, jos on tarvetta. Jos se oli jaettavaksi, mutta... Voidaan käydä sääntöjä yhteisesti tässä läpi, kun meillä vielä vähän aikaa löytyy tähän tilanteeseen. No, 5 minuuttia. Joo. Joo, täältä kuuluu, että... melkein kolmas SSD räjähti, että siellä on blue screen, ja mutta nyt me jatketaan sitä peliä. Joo, jos vähän pelien kanssa ja sitten vähän lakaamista vähän päälle. Joo, se tulee aina siihen mukaan, mutta kohta päästään jatkamaan. Mut flashi tuli tästä just sen Jitteri Häntseltä, että mikä nyt näyttää ainakin toistaiseksi pelastaneen Gravesin tuosta tilanteesta alustavasti. Joo. Voi olla siis käy vähän takapakkeja ja takaisin kelataan. No niin, mulla ainakin saa sen toimimaan sillä, että vähän takapakkeja ja sitten kelaa takaisin. Joo, siellä nyt ei... Joo, ehkä sekunnilla eessä tai sitten ei, mutta joo, se on ihan hyvä. Pautteeralla ollaan striiminkaan, että saattaa ihan pikkasen olla edessä. Siellä nyt kuitenkin... siitä jaksosta. Hei, potissa! Nyt pääseekö kartus iskemään tarpeeksi tämän käytännössä sanistiin? Siellä on ikkiitä painettu, sieltä löytyy kartus ultia vielä. Guardian on mennyt, Dingle Strongas ottaa damakeen. Toi E saadaan perille saakka. Soraka ulti osuu sieltä aivan viime tinkaan, mutta en tiedä, kerkäskö tuolla tuonne Dingle Strongasin läpi. Ja Raumi tästä tälle ultilla selviää. Joo, siellä toi cliffhanger, mikä siinä midissä oli, niin meni aika nopeasti siihen, että eihän siellä mitään oikein tapahtunut. Että se purkaantui ehkä noin puolessa toista sekunnissa sitten tilanteessa. Joo, se oli aika nopea. Mutta siellä nyt sadisti koittaa rakat play. Sieltä löytyy shieldi varmaan. Vai löytyykö? En tiedä. Vai oliko uskoa siihen, että se ei toimi. Toki siinä uskotaanko pitää tietää. Uskotaanko kotona? Siinä mun mielestä pitää tietää jokseenkin niin kuin kartuksen positio, että se osoittaa oikeaan suuntaan siellä. Mä en ole täysin varma, mutta kyllä sen saa blokkaamaan ainakin jossain tapauksessa. Mut midissä sitten Jonse on lähtenyt tätä charkeamaan sinne ja sieltä otetaan nautiluksella sitten läsiruuttia sinne kahteenkin kaveriin. Sieltä saadaan nyt ensimmäisenä fraisi tiputettua, mutta itterihän siellä vielä hyvillä heloilla kuitenkin jää puskemaan tuon midin sitten takaisinpäin. Pumperi hakee sieltä pientä tradea, mutta ei siinä kummempia saa aikaiseksi. Siellä on Dragonin nyt ylhäällä ja tässä näyttäisi oleva Cloudy Inferno tai Ocean Mappi tulossa nyt tällä hetkellä. Saadaan nähdä ihan kohta. Siellä suuntaan toiseen tulee kovaa damakea nyt. Ollaan niin likelle. Ai. Pumper pääsee sieltä karkuun ja Jitteri Hänski on siellä parilla helalla, että siellä taisi Braumin kuu osua siihen välillä olevaan minion. Torne pläsää sieltä seinän yli.
Dingestongas näyttää tällä hetkellä varsin kuollailta. Price tulee vähän haistelemaan, jos Turner riittäisi noin damaket tuosta. Ei löydy ultia tällä hetkellä ja Ghost on kuitenkin popattunut ja koittaa saada sieltä viimeiset sakset iskettyä. Ai. Löytyy toi Devastating Charge ja sitten Price tiputetaan täältä UOK:n puolelta. Tämä aika on topissa. Sitten nyt ollaan heitty Ignitekin tonne Nerveräkkingiin. Käytetään ulti. Selvitään tilanteesta alustavasti. Nyt kuitenkin vähän näyttää pahalta tilanne, että jos jäädään cooldowneja varten. Ja siellä käytetään flashia. Ja riittää ne helat vielä, kun siellä on nimittäin sitä sun tarpeeksi tuon Renektonilla. Selvästi tiedettiin omat rajat. Se on kova vauhti, ja tosiaan midissä tuon Dragonin käy periaatteessa Hekarin oikeastaan ilmaiseksi hakemassa, että se ei oikein ollut mitään kontestausta, ja siinä samaan aikaan ajatiin midiä kovaa, ja vielä Hekarimillakin saatiin napattua sitä tappo tosta Venistä. Onko tässä pelissä vähän semmoista teemaa, että vauhti kiihtyy niin kuin tavattuissa? Ihan kun toi pausen jälkeen olisi innostunut pelaa vielä vähän kovempaa, että sen edes salisti kykkimässä tuolla puskassa, ja siellä on itse asiassa Nautiluskin nyt oottelemassa, että joskus siellä on, kohta mennään taas midissä. Siellä on nyt itemeitä saatu, että periaatteessa poista alkaa vauhti kiihtyä pikkuhiljaa. Tää midi on kyllä niin even, niin kuin kaikin tasoihin. Joo, siellä on. Aina mitä eroa on nyt saatu, niin sieltä saatiin kolme pleittiä periaatteessa tuo jaettu Gwenille ja tuolla Gravesillä, mutta oikein muuta etua ei niinku tuolla Gravesilla tästä saatu verrattain, että se on hyvin tasoissa nyt. Jep, nyt Midia on. Pingaillaan tasolla kokonaan. Kyllä, siellä on molemmat supportit haistelemassa tästä tilanteesta kääntämään siihen sieltä. Ei osuta tuota Nautilus-hukkia, mutta Braumekin on valmiina siellä. Kyllä stand behind me. Ja sitten katsotaan, että päästäänkö bumperin tekemään minkälaista läpsy. Ei, vaan otetaan. Tämä midi turretti varmaan haluttaisiin pikkuhiljaa alas, mutta nyt pingaillaan sinne toppiin, jos haettaisiin sitä Hegua sieltä alas. Ja Braja sieltä, toi Slovi on kyllä vedistä aika hullu. Ja katsotaan, riittääkö viimeiset skissarsitkin, kyllä, saadaan suhteellisen hyvä shutdown sieltä. Nyt pumperi, löytyy ne Braumistäkit ja viimeiset autot pläsätään sieltä Jitteri Hansin puolelta. Ja Devastating Charge tulee topissa ja nyt löytyy kartosultiake sieltä. Xal Price nyt sieltä saa, Gwen is immune ja ei se haittaa, kun Nautiluksella ja Hekarimilla riittää damaket. Dingestonges ei aivan saattu olla kuulla tarpeeksi damakea tai osuttua sitä ylipäätänsä kartukseen ja Pops. Topissa samaan aikaan manumies siellä. Mä luulen, että sieltä tuli vähän collateral damagea tuolla topissa. Joo, ja se ei ole välttämättä edes se turvallisin paikka niin kuin noilla heloilla, niin kuin, että mennä sen vastustajan torinkaan alle, mutta koittiin vähän pelailla aikaa siellä ja annettiin sitten tälle Graviselle tappu tosta kuitenkin. Tähän vahingossa nyt aloitettiin tuo Heraldikin, että ei varmaan ole tarkoitus nyt kuitenkaan Levinalla sitä aloittaa. Niin, Gravesin autoattackit works Varios Ways, Mysterios Ways. Okei. Midissä taas mennään. Kyllä. Se Devastating Charge heitetään sinne loppuun saakka. Mun pitää katsoa ihan, että onks se joo. Ja, on. Niin Onslaught of Shadows on se ulti, että vähän jos heittää näitä ristiin. Niin eihän se on. Pitää näitä välillä opetellakin tässä, mutta nyt se Opective Bounty claimataan sieltä midistä, kun Jitteri Hansen sieltä käy hakemassa viimeiseltä heloilta. Ja Dingestonges sieltä joutuu heittämään tätä keitsiä, ettei toi Renekton käy siellä vähän liikaa. Tut käy tekemässä tuttavuutta. Ja se torni on nyt aika ilmaisesti pääsee hakemaan tuolla toppitorni itse asiassa, että siellä on mukava, että 300 kultaa tulee tornin taskuun ihan kohta, kun sieltä sen torni saadaan. Uskoisin ainakin, että toivottavasti tulee kaatuu. Sieltähän se mennäänkin. Mukavat 300 kultaa tonne tornille. Siellä nyt Dragoni on alle minuutti, että se kohta on siellä ylhäällä. Ja tosiaan Cloud Mattia Hekarimille aika kiva. Joo, Hekarim ottaa sieltä Veikarulti naamaan, siellä jotkut purnit kyllä. Hekarim menee alas ton Death Dancen takia. Totta, totta. Mietinkin, että eihän siellä Ignite löydy Veikarilla tosiaan, vaan se on sitä overtime damakea.
Ja tällä hetkellä vähän niin parempi vähän parempi toi positio löytyy tästä niin kuin UOK:lla, mutta Vanumies pääsee sen sisään, Salis pääsee flätävällä toistaiseksi ulos. Itteri hän saa sieltä yhden tapon itselleen, mutta sen jälkeen kuolee kyllä siitä itse antaa isot touchdownit. Price saa sen dragonin sieltä itselleen, pumperi jää yhdelle HP:lle, mutta sen jälkeen tulee TP Veigarilta. Ei Pumper löydä kuitenkaan Lucian pois. Ja nyt on aika ikävässä paikassa tää Veigari, nyt pitää laittaa vaikka fish in the barrel. Jep. No niin, nyt tää onkin pitkään tätä leikitää. Mitäs tää Hekari? siellä oli se aitauskin tehty tälle Hepalle tätä varten. Tää niinku haluttiin helpottaa vaan tätä leikkiä ihan pikkasen. Tää poni tulee ajaa tosta yli. Viks koittaa osuu kalaa jossain ämpärissä, kun Voi ajaa sillä hevosella yli sitä kala-ämpäristä. Mitäköhän kaloja tuolta niinku Dragon Riftistä saa oikein löytyykään sitten tuolta pinnan alta, että onko siellä pirajoita vai mitä? Ja löytyykö Baronpiitistä sitten vähän äkäsempiä otuksia? En tiedä kans. Se Baronihan tulee sieltä veden alta itsessään. Onko sillä jotain sukulaa? Se on aika kovaa tahtia. Totta. Se on kyllä Veigarillekin taisi mennä tonne shutdown tosta Hekarimista, että vaan siellä ihan nyt rahoissa Veigarikin pitäisi olla ihan, että se on parissa itemissä toi kartus on, vaikka ilman kyllä nyt sitä first strikea onkin tuolla juhlassa, eikö tuo ADC:na, niin se on kyllä skeilaa sutkot hyvin toi Dark Harvest tuolla kartuksellakin. Joo, se mahdollisesti siellä, että jos mennään aina Elderpuffiin saakka, niin siellä voidaan tehdä niitä ikäviä temppuja, että tiputetaan 5 kaveria, jos ne on oikeus kuissa, eli nyt kerran. Nyt on painu kyllä vähän pahvasti tässä. Löytyy sitä overtime damakeja, eikö se kuten? Joo, sieltä on Panumies ensimmäisenä otettu alas, mutta sen jälkeen Neuroracking löytyy vastaisuudessa. Sarista tulee sieltä seuraamaan. Nyt otetaan kyllä kuitenkin toi Heku tuolta. Tällä hetkellä tilanne on mennyt siihen, että 3 on sieltä tapatettu Öyhätys Gamingin puolelta ja 2 vaan UOK:lta. Veikar ottaa samaan aikaan pottiturttia ja tää on pienimuotoinen voitto tässä UOK:lle tähän väliin. Joo, se on ihan pikkuinen voitto kyllä tästä saatiin. Itse asiassa vähän isompikin voitto, koska siellähän kartuskin kaatuu tähän. Ja sieltä mukavat pikku shutdownit lähti. Kenelläkäs ne lähti tästä kartuksesta? Siellä oli ainakin. Siellä lähti Gwenille nää kartus shutdownit. Jee. Siellä on Gwen jo parissa itemissä tässä kohtaa. Joo, ja Gwenin itemisaatio siihen, että sieltä löytyy itessään hyvä Kleari, sitten löytyy noin Ninebotosit, Renektonia, Hekarimia, Lucianiä vastaan. Tornen ultin sä voit ihan dotkeen vaan sillä, että Gwenin simmun ja sitten tuplaveen kerran. Niin siitä Magic Resistia ei sinne vielä tarvita, vaan se Lifesteali itsessään tai Omnivampi riittää kyllä tossa. Joo, nyt taas vähän rauhallisuutta ennen tuota taisteluja taas. Cooldown nyt ylös ja kohta mennään taas. Never stop the madness, kohta mennään taas. Kyllä, ei aivan Gage osu sieltä. Renektonia ei lähetä siihen sitten porukalla kommittaamaankaan. Eikä tässä muutenkaan sen kummempia objektiveja ole tällä hetkellä kenenkään haastattelussa. Tällä hetkellä Pumper on puskemassa Solna tuota toppia sisään ja Peter Hans puolestaan tuon pottipuolella ja Price siellä samalla puolella karttaa clearailee omaa junaa. Nyt tässä voisin nähdä, että Öhytys Gamingilla olisi mahdollisuudet lähteä tuohon Barnin suuntaan pikkuhiljaa kanssa kulkemaan. Siellä löytyy todella nopea Baroni, kun justiinsa kartus pääsee vähän heittää kuntosan. Siellä just tiiviskellään nyt sinne Baronin suuntaan. Ai ei visionia, no aloitetaanko, mutta siellä on Dingerton tällä hetkellä pyöhäärimässä ja sieltä hyvin tiedostetaan, tuolla löytyy tuo aikaisempi vardi ja nyt löytyy 4 kaverin keskeltä Dingerstongessa. Onhan saatu 1 kaveri clearattu ja kyllä on my way pingit tuleekin sinne. Ei kun vaihdetaan kuitenkin tästä, mutta 3 kaveria löytyy pottipuolelta nyt ainakin UOK:lta ja tässä ei tulla kyllä todellakaan kerkeltä tänne Bananalle, että ainoastaan Soraka löytyy tästä jonkinnäköiseltä distanselta.
Joo, siellä ihan suoraan periaatteessa vihreä valo vaan annettu, että siellä kohlemme nähdään botissa ja sanotaan, että tuli, se on sitten paroni meille. Tästä shovetaan midi, että päästään parempiin sijoituksiin tänne Dragonille taas, joka on ihan kohta spawnaamassa. Loppukäteen ehkä yksi heikoimmista Dragoneista tää Cloudi kyllä on niinku soulina. Tässä kuitenkin varmaan koetaan hakea sitä, että saatais sitä joskus se Elderi. Joo, kyllä, ja siis mikään kiire niin kuin ainakaan öhytyskemmingillä ei ole näiden Dragoneiden puoleen, että ainakin annetaan mennä sinne Soul Pointtiin tässä vaiheessa ja katsotaan sitten niin kuin sitä tilannetta uudestaan. Ja koitetaan varmaan saada tämän paran puffin aikana nyt paljon muita puskua aikaiseksi. Että siellä on edelleen toi midi pystyssä UOK-tiimillä ja sen jälkeen löytyy secondary turretit kyllä joka lanelta. Siellä muuten alkaa pikkuhiljaa lähenee kans rahallisesti tuo torni sitä Rapadonia, että siellä on isot damaget ja siellä onkin itse asiassa Veikaria huomattavasti lähempänä siinä, että ei tarvi enää kuin 300 kultaa itse asiassa siihen, että Rapadonia saisi. Ajaa itseänsä tuolla huukilla tohon. Ei oo siellä tiimi kuitenkaan hetkistä näitä stäkkejä tohon ja kuitenkin nää on tullut sen verran tankkikaveri, että löytyy lokettejakin vielä siellä käytettävissä ylhäältä. Mut nyt halutaan taas Price. Yksi on yköstä tää Renekton ja kyllä jos noi ultit osutaan tuolla prosentilla, niin ei siinä on Renektonilla mitään sanomista, vaikka ignitet sinne pistääkin terä. Joo. Tässä on nerfattu Gveni. Ghosti on niin vahva tuolla Pricella ja tai Gvenillä ylipäätänsä, että silloin päästään ole kiinni näillä autoilta kelle ja päästään osumaan niitä skissoreita hyvällä prosentilla. Midissä on aikamoista mähinöintiä. Jitteri Häntsi ottaa viimeiset damaget sieltä kartuksen ultin puolelta. Ei tapa ketään muita siellä, koska Gvenis immunen viereisessä puskassa. Onko hakemassa flankkia vielä tässä, kun Broomi sekä Soraka löytyy tuolta midistä. Ei Gven ultia nyt oo, että Horne on aika lovena, mutta sit sitä ultia ei löydy sieltä Priceilta ja Price räjähtää tähän. Ja nyt vielä koetetaan pläsäillä sinne Nerveräkkiin ja Sorakan perää. Ei aivan. Ai. Ja haetaan Hekari Milakin paikassa ja näin ai se on. Ei nyt öyhdys Gamingin puoleen. Joo, yhtäkkiä tää aukesi tää koko peli oikeestaan, että öyhdys Gaming sai periaatteessa kaiken tässä. Siellä menetettiin Heku ainoastaan tuolla botissa tuolla Pricella, että sitä fiksusti Gveni kävi hakemassa sen tosiaan, kun ulti ja Ghost oli ylhäällä. Sitten taas oikeastaan kaikki muu menetettiin, että joo. Tässä saatiin paha tilanne. Tässä saatiin 4 turrettia nyt Öhytys Gamingille sitten siihen samaan junaan ja iso teamfight voitto, että saatiin ne acetkin heitettyä sieltä. Inhibitori ei saatu vielä kolkuteltua auki, mutta sieltä saatiin kyllä sen verran kultaa tänne tiimin taskuun, että näyttää suhteellisen ikävältä UOK puoleen, koska ovat 10 tonnia tällä hetkellä tappiolla. Joo, tässä alkaa olla vaikea päästä comebackiin. Siellä pitäisi saada jotenkin puolustettua vaan tuota baseä. Joo. Gveni tarvii vielä ton level 16 sitten, että ja hakee lähtökohtaisesti niitä fightteja silloin, kun häneltä löytyy toi ultimaattinen ylhäältä, että nyt toi flankki huomattiin sitten, että ei siinä oikein ollutkaan sit mitään tekemistä, kun sulla ei löydy sitä ultia, mikä sitten tekee itsessään niin paljon damakea sekä hiilaa siinä. Joo, mietinkin, että mitä siinä meinataan tehdä, että se Gveni ilman ultia on vähän heikko loppukäteen, että mutta siinä sitten koitettiin hakea sitä, Veikariin heitetään vielä Nautilus ultia. Tällä ei kuitenkaan vielä keinata sen kummempaa mitään muuta kuin pieni prio hakemaan tuota inner turrettia tuolta bottilanelta. Sitä ei vielä tähän puskuun kuitenkaan saada. Ja nyt Price on tehnyt oman päkkinsä ja lähtee katsomaan tänne, että jos täällä on mitään tehtävä. Ja Saristi torjuu tuon kullingin tosta, että vähän kutitteli. Siellä Bunperi heitti sarjan päälle ja alkoi paukuttaa. Ja torni on kyllä midissä itse asiassa mahdollisesti vähän jumissa, mutta ei tuo Price lähde sitä hakemaan. Ei ole vielä Ghostia. Ei tarvitse saada tuota kartusta ihan vielä kiinni. Ja lähtökohtaisesti kyllä tässä kannattaa lähteä isompia teamfightteja hakea. Et siellä kuitenkin löytyy AOE-damakea tästä Gvenin kitistä, että nämä solo-pikit ei ole ehkä sen arvoisia tällä hetkellä. Joo, ei ainakaan sen, että poppaisi ultia siihen. Että se voi olla
Parempi säästää noihin teamfightteihin toi Needleworkki. Meillä on Dragoni tulossa ylös ja tää tulee olemaan kiistelty siellä yhtäkkiä, että siellä kyllä öyhytys on valmiina tähän, että siellä on tulossa porukkaa. Kingestongas vai Itterihans tulee ensimmäisenä sieltä tuota TP:lle ja nyt koetaan clearalla toi visio, niin siellä on kaksi kaveria. Hekarim löytyy muun muassa todella hyvästä flankista, voi lähteä jopa ehkä kiertämään tonne selänkin puoleen. Kyllä, se tekee Renektonin kanssa yhteistä liikettä. Nyt sieltä tulee tehdä Flash Engage nautiluksen puolelta ja Dingestongas on tipuettu ensimmäisenä tästä. Soraka on todella low. Blastconnel pelastaa vielä toistaiseksi itseänsä sitä barrieri, mutta torni on kuollut sieltä vastustajan puolelta, niin myös Lucian, mutta sitten kartus passivessa. Heittää ton ultimaattisen sadisti on tiputettu tilanteessa. Itteri hands, very low, mutta riittääkö Renektonilla? Oho! Räjähti. Ja Raisi on kahta todella low kaveria vastaan täällä Dragon Pitissä ja nyt tekeekin ensimmäisenä. Sieltä täytyy kuitenkin Blastkone, pääseekö pöllimään tän? Ja sieltä otetaan Objective Bounty Claim, saadaan yksi tappo vielä päälle. Tää on Cloudy Soul. Onko tässä UOK chance tulla takaisin peliin? Se täytyy nyt kaksi kaveria vielä, mutta aika pienet dead timerit osan tiimin puolelta, ettei Baronia kyllä lähtee tästä vielä kyllä seuraavaksi ottamaan. Joo, tää näyttää nyt aika hurjalta tää peli ja mua alkaa hikoiluttaa toi oman pelin puolesta, että meneekö tää kovinkin pitkään. Oh no, tässä tulikin oikea taistelu vielä tästä lopusta. Siellä tosiaan... Siellä toi... Karttus ei saanut sitä ultia kovin hyvin noihin kaikkiin heitettyä. Siellä Gravesi ainakin sai suojattua sen tuolla stopwatchilla. Ja siinä sitten ei saatu tosiaan noita damage dealereita tarpeeksi nopeasti alas. Graves olisi varmaan itse asiassa mennyt siellä tosiaan alas siellä tuolla Karttus ultilla, mutta koska oli stopwatchissa, se ei ole nyt onnistunut tässä. Ja siinä oikeastaan vahvasti senkin puolesta hävittiin toi fightti tossa. Joo, ja Renekton ei vaan päässyt, vaikka se Prowlessin löytyi sieltä, niin en tiedä oliko aktivaatiota ylhäällä vai saiko Kravesin vaan pidettyä tarpeeksi tuota distanssia. Ja Kravesi sai vaihdettua voitettua ton 1-1 tossa Renektonin jahtaamana. Täällä koitetaan saada visionit kaikki pois, että päästäis peittaamaan tätä Baronia tai jopa tekemään se. Se aika nopeasti katoa tosta, jos öyhytys siihen pääsee. Niin on Kraisi paljastanut itsensä olevan just tuolla mätsäämässä Renektonia ja nyt pitää tehdä jotain, jos tämä annetaan ilmaiseksi, niin teamfight pitäis tästä vähintään sitten lähteä voittamaan. On nyt tää pojat aika pitkään tuolla. Joo, Hekarin pääsee ultilla vielä toistaiseksi karkuun. Yhdestä säkistä vaille Faker kuitenkin poimii tän tapon tästä ja siellä on 2-3 kaveria. Okei, sieltä menee 60% HP:stä katoo saman tien. Ja sinne kuolee, jossa instant menee rackiin tähän. Joo, ei löytynyt aivan barrieria ylhäältä sieltä. Ulti oli käytetty jo tuohon fightiin aikaisemmin. Price pääsee vaihtamaan yhden tornin tässä midissä nyt kuitenkin, mutta oliko tämä väärti? Sen näemme sitten, että saadaanko täällä Baron buffilla tehtyä nyt aikaiseksi mitään öhytysgamingilla seuraava 3 minuutilla. Sieltä otetaan toinenkin torni vielä toppipuolelta ja Raisi häärii nyt täällä bottipuolelta, mihin Veikarkin haluaisi kyllä varmaan tulla farmaamaan, että saisi ton oman level 16. Samaan aikaan Jitterihän se sadisti. Todella iso damakea tekee sinne Renektoniin, mutta ei aivan. Ei tässä aivan nähdään tää 3 itemin Graves. Tai itse asiassa 4 itemin Graves hittaa aika kovaa tällä hetkellä. Kyllä, löytyy sen verran letalitia ja muutenkin. Armor Penetration ja kun Lord Dominic's Regard löytyy sieltä kyllä itemisaatiosta mukana. Siellä seuraavaksi on tulossa vielä toi Mouth of Malmortius, mikä antaa sitten vähän enemmän survivabilityä tälle Kravesille. Joo, siellä chatissa itse asiassa hyvä kommentti Lökiltä, että missä on toi Öytys Gaming Grievous Wurns, että joo, siellä ei
Siellä on Nautiluksella ainoastaan Torma eli ylhäällä. Ja nyt purrataan niin taas hekuun tuo Gwen ulti. Joo. Saadaanko tästä jotain? Me laitetaan toi Ghostikin nyt sit vielä palaamaan, koska ei löydetty muuta mitään. Samaan aikaan vidissä kyllä mennään kovaa ja sieltä napataan samat Enerdrakin pois. Sorakaan löydetty Hecarimin toimesta ja nyt Gitterihän se on aika paas polassa. Vedetään Geansa tästä tilanteesta nyt ensimmäisenä ja sen jälkeen YG vaan toteaa, että katsotaan justiinsa, että se Pumperi koetettiin vielä vaihtaa sieltä. Mutta. Tää on paha. Nyt tässä pitäis parikymmentä sekuntia kestää ennen kuin toi Gweni oman ultinsa sieltä saa ylös. Tää on vähän paha, että niinku tätä Renektonia ei oo matchaamaan muu kuin tää Gweni just jättää Cyclonelle ja sieltä laitettiin näitä ki niinkun cooldowneja kyllä taas siihen Renektonia ehkä vähän liikaakin kiinni. Joo, se koetaan nyt vielä saada tällä Baronilla aikaiseksi sitä, että kräkätään ton basea auki lisääkin. Ja nyt kyllä pitää olla varovainen, jos höytysgeimin tästä haluaa jotain saada. Ja nyt tää Pony on häkissä. Hevonen ei tykkää olla häkissä. Ei, joo, sieltä taada Promistun, niin ei... No siellä löytyy se uute kuitenkin. Nyt Price on taas ottamassa ja Rehti ja Torne on poistettu tästä kaltalta. Toi Johnny ja sit nyt... Kyllä tekee hullu damakea. Siellä on vaan Nerverakki burnaantuu tähän, kun Liandrysi löytyy sieltä itemisaatiosta ja... Näin ollen. Ja taas mennään takaisinpäin. Vähän... Joo. Tää on kyllä niinku... Opsi sieltä heitti, että never stop the madness ja kohta mennään kyllä taas. Tässä nyt ootellaan, että Gwenillä taas... Puoli minuuttia. Needleworkki ylhäällä ja sit mennään, että... Toi Gweni ja Graves on tällä hetkellä tosi isoja ja ei toi Veigar kanssa yhtään pientä damagea tee, että se on ihan hullu damage tällä hetkellä. Tällä hetkellä siellä on kuitenkin pelkästään Soraka alhaalla UOK-tiimin puolelta ja kaksi kaveria vastas paunailemassa tonne. Toi Elderi voi lähteä saman tien flippaukseen tai nopeaan ottamisen prizella löytyy damagea ja muu tiimikin pystyy siihen aika hyvin, mut flipataanko tämä? Se nähdään nyt. Ihan vähän kuuli juttua Lamu ja siellä pitäis löytyä Gatesi kyllä niinku tällä Veikarilla löytyy. Ja se löydetään. Ja tämäkin saadaan. Rehtiimi johtaa tästä Elderi itselleen. Sieltä tippuu ensimmäisenä Renekton. Siellä on Panu myös sitten kyllä pitissä ja tulee tippumaan seuraavana. Onko tämä voitto Angle UOK-tiimin puolella? No niin, nyt tässä on pari minuuttia aikaa työstä ton Elderin kanssa. Toivottavasti tällä nyt saadaan jotain aikaiseksi siellä. Levinolla on TP ylhäällä, eli siellä todennäköisesti tullaan hakemaan TP:tä tuonne johonkin minioniin. Siellä on yksi minion vielä tosta, että jos se pääsee tuonne torni alle, niin nyt... Sieltä haetaan se. Se TP saadaan, Gatesi osutaan ja näin. Torne on tiputettu kartalta ja... Tää on kyllä vaarallinen tilanne myös. Sieltä mukava. No niin, mut nyt nähtiin se, että nyt voidaan negatoida tää niinku tällä täysin, että Soraka vaattaa oman ultinsa ja nyt tehdään puskua ton... Tornei vaan voi fokusaa ja ei kai siinä. Soraka päästään käsiksi, mutta jos otetaan sen Nexus sieltä ja siirrytään Game 3:een sitten mennään seuraavan castin parissa, kun Haba lähtee itse pelikentille jo toiseen otteluun. Mun pitää lähteä tänne pelailemaan Finnish Community Cupia, mutta... Tää oli kyllä villipeli. Ja taisin juuri saada itselleni muuten kanavapiste. Totta. Mäkin laitoin siinä, oli sen verran houkuttelevat kertoivat, että... Bonari. Ei tässä mitään. Tää oli tää Castel Bonari kyllä tässä tapauksessa. Mutta oli kyllä villipeli. En oo saanut kyllä tätä odottaa, mutta selvästi toi skeilaus nyt vei voiton kotiin tuolta UOK:lta. Että toi on kyllä hullu peli. Oli kyllä. Katsotaan, löytyykö meidän... Okei, hei, kiittäkäämme Great Habanini taas kastissa mukana ollosta ja me otetaan seuraava meidän GoCasteri tänne sitten pikku tauon jälkeen ja siirrytään Game 3. Juu, kiitän ja kuittaa. Moro!
No niin, ja nyt päästiin tänne takaisin Kem kolmosen pariin, ja Great Habanini on muuttunut. Miksikä? No, Tepsi on tänne tullut pikahälylle, että klientti just patchas, että mä en odottanut, että tänään joudun kästi hommiin, mutta hei, kiitti tästä, yksi Game 3 tähän väliin. Vakiotyöläiset on vuorotöissä. välillä näissäkin. Jep, no sä nyt olit Twitch-chatin puolella nyt varmaan katselemassa tätä Game 2, mutta mitä sä nyt olet sitten tähän nyt Game 3? Mä en tiedä, että kuinka pitkälle tätä sarjaa sä et muuten oot kattellut. No siellä oli, sanotaanko, että aika paljon semmoista mielenkiintoisia pikkää, mitä itse tykkään nähdä. Niin jos sä noita Sollane supportteja puolia toisiin on nähty, että niitä yleensä aika paljon huutelen, kun Thorne on toisella puolella tekemässä draftia, että saadaan varmaan nähdä. Ja nyt siellä on ilmeisesti maailma semmoinen, että niitä on pikattu ja minähän niissä allekirjoittaneena nautin. Joo, ja ei se perus bottilainen support-osasto vaan, että niinku sinne toppiin sekä midi on laitettu kanssa sitten Karmaa sekä Sorakaa, niin tuonut vähän maustetta tähän sarjaan. Ja tiimi pelaa vahvuuksellaan, sanotaanko juu, okei, että jos siellä nyt on sitten nimenomaan useampikin semmoinen support-pelaaja, mutta löytyy semmoisia support-championeita, että mitä pystyy luontaisestikin ehkä pelaamaan, niin kuin tietysti ei tykkää jostain matchupeista, ei varmastikaan, niin kuitenkin pystyy niin kuin kestämään sen paineen, mikä tuossa yhdysgamingilla oli. Siellä oli 10 000 liidikin tässä pelissä, mutta kovasti se taittui sitten, kun päästiinkin siihen, että ai, Elder otettavissa, ai me saadaan tämä, no. Joo, se oli kanssa yksi semmoinen aika mielenkiintoista oli, että siellä sanottiinkin siitä, että ei ole yhtään Grievous Woundsia. Joo, löytyyhän siellä 3 Ignitä, mutta se ei ihan hirveästi. Mutta aika useasti nimenomaan se Soraka saatiinkin sitten vaikka sieltä Hecarimin toimesta haettuun, plus se ei tee siihen Sokara. Mä keksin uusia championeita tässä, mä oon ihan solmussa, hei. Mulla on ollut pitkä viikonloppu, maanantaina nyt vielä yhdellä pitää loiventaa tässä. Kyllä. Joo, mutta siis, että niin se Soraka ulti tosiaan heittää se ihan helat sieltä kuitenkin niin kuin siitä huolimatta, kyllä, että se Grievous Wounds löytyisi sieltä. Kyllä se pitää muistaa, että se muutos sinne on tehty, mutta siinä oli muutenkin paljon healingia itse asiassa. Päästä draftin pari aika nopeasti tulee sitten bannit Örkeltä, käsittääkseni aika tutut Juumi ja Lulu, nyt sinne on löyty Gwyneth mukaan. Ja juu, okei, Korki, Kamille, Game 1:n jälkeen tuli banneihin mukaan ja toi Hikari, mikä äskeisessä pelissä oli Jonsen aika kovassa pyörityksessä, niin se nyt lisätty sinne kanssa. Jep. Mitäs sieltä muuten siltä osin nyt vaihtui sitten UOK:n bänneistä tuohon aikaisempaan peliin? Mulla taitaa ollakin tässä auki, niin siellä on aikaisemmin ollut toi Kaitlyn bännäyksen kohteena, että ei muuttu tuohon Hecarimiksi. Joo, siellä nyt ÖG. Tää taitaa ihan kopio tuosta Game 2 draftista, että se first pick Renekton tulee sieltä ja UOK ottaa sen Sorakan pois, mitä äsken pelasivat kanssa topissa. Ja nyt jos tää menee ihan samalla, niin tässä taisi olla Queni toinen näistä Red 1-2, mutta se on nyt bännätty tuolla, että jep. Saa nähdä, mitä muuta siihen tulee. Nautilus on ollut aika kovassa priossa tässä setissä. Victor! Otetaanko tää? Ei se. Siirtyy viekoon sitten, että todennäköisesti löytyy tuolta junglasta pelattavana. Ja näin, siellä oli vielä vähän lisää tätä semmoista support-osastoa, nyt vaihtunut toi Wake-Veni-bänni, että taisi olla Janne sekä Game 1 että 2 ja 3 ensimmäistä bänniä. Joo, viekohan siinä mielessä mielenkiintoinen, että sitä uskotte UOK:n Price ja Levin on molemmat pystyy pyörittämään, että tätä voi flexta jungle ja midin välillä. En ole pitkään aikaa nähnyt Solanen viekoa, mutta se on ihan kanssa possibility. Okei, olettaisi tämä on Jonsen Diana. Joo, kyllä. Voisi kuvitella tosiaan, että se sinne junglepuolelle eksyy. Ja katsotaan sitten, että mikä tämä kolmas pikki tähän vielä tulee olemaan. Ja ADC-osastolle Ashe vai support? Niin. Ashe just jossain vähän buffeja ja itse asiassa
en muista oliko buffien jälkeen vai missä välissä, mutta FCCn puolella pelattiin yksi peli Ashe-supportia siellä tota vanhalla kunnon vanhalla buildillä. Mä en ihan tiedä, onko panumiehellä champion puolissa tätä Ashea, mutta Thorne ihan varmasti osaa pelata sitä, ja Thornen champion puolista puheen ollen UOK nyt ottaa sen Victory, eli aikaa lukitaan se, että se on Viego junglassa, ja sitten Victory midiin. Sorakahan tässä vielä pystyy flexaamaan topin ja supportin välillä kyllä. Jep, siitä löytyy kyllä Nerveräkkiin ja Sadista molemmat pelanneena. Mutta nyt mennään tähän kakkosbänneihin ja näytetään ottavan tätä panumiehen nautilusta sieltä ensimmäisenä pois. Ja että sieltä se, koska se lockdowni, mitä niin kun panumies on pystynyt tarjoamaan näihin key-targetteihin, niin sitä pidetään sen verran pelottavana aseena, että mihin pystyy varsinkin joku Diana followaamaan tosi helposti. Kyllä, sieltä voi löytää semmoista kunnon teamfight wombo-kompoakin, että jos huonosti ollaan positio odottu siihen. Joo, Nautilus aikaa hyvä aloittamaan fightteja. Tässä seriassa vaikka onkin ollut molemmissa peleissä ja häviävällä puolella, niin on myös hyviä pikkejä tarjonnut siitä huolimatta. Karma nyt siellä ÖG ottaa pois, eli ei haluta antaa sitä mahdollisuutta ottaa sitä top lane karmaa sinne Renektonia vastaan. Ja UOKista vastaa Leona bännillä ja viimeisenä tuolta otetaan se Janna pois. Muutama support, että Braumihan tuolta löytyy vielä ja sen selokataan olettavasti Sadistin käsiin UOKille. Jep. Sieltähän vielä ÖGiltä puuttuu kestääkseni midlane ja sitten supportti ja osona. Aika, no... Ei ollut lockdowni, niin joo, siinä oli Rakkaan. Pari sekuntia vielä aikaa, niin Rakkaniihin tämä kuitenkin taittu. Mille nyt ehkä sitten löytyy vähän enemmän mahdollisuuksia aloittaa niitä tolleen teamfightteja kuin ehkä Sonalta. Että Sonalta vaaditaan se Flash Crescendo sieltä lähtökohtaisesti aina, että jos meinaa yllättää vihollisen. Kyllä sillä Disengage saa pystyä ilman sitä Flashiäkin, mutta Rakkan on sen verran mobiilikaveri, että voi tulla sieltä Out of the Shadows ja eettää vaan L, joka onkin jäämässä kiinni, mutta siinä ollaankin sitten kääntämässä vihulle päin. Mutta jäy se oikein viimeinen pikki ja Lucian UOK:n puolesta. Joo, Dingelsi taisi pelata Game 1 Lucianin kanssa, että siellä ihan tutut champion sinne botlanelle lyötynyt. Toi Lucian Prime aika kova kanssa kombona ja erityisesti semmoinen, että Rakanina sä et halua engagea tuohon 2-2 koskaan, koska sieltä tulee aika hyvin burstitamankeja tuosta kaksikosta. Ja... Joo. Muutenhan se on, että teamfightit jo, jossa saat Rakanilla hyvän engagein Victorin ja Sorakan päälle, niin siihen löytyy follow-upia Renekton Dianalta. Muutenkin aika mun mielestä todella vahvan näköinen komppi oikealta, että eihän sillä frontlinea ole, mutta sulla löytyy niin paljon damakea, että sä et tarvitse sitä frontlinea välttämättä. Pohjelta vähän tulee seurattua tuota klientin chattia siellä aika paljon on keskustelua, mutta... Joo, kuuluu semmoinen kilinä siellä. Joo. Enpä jaksa näihin sen kummemmin puuttua kautta lähteä mukaan. Mutta mitä me ollaan monta kertaa käynyt Harrin kanssa tässä draftin jälkeisesti, niin kumpi sun mielestä lähti voittaa tämän draftin? Kyllä mä aika paljon tykkään tuosta ÖGn kompista, että siellä löytyy todella paljon diveä ja okei, sulla UOK:lla kanssa löytyy siihen vastaus, on Braumi, jota on aika vaikea vastaan pelata divekomppia ja löytyy Lucianilta paljon mobilityä, Victorista tulee late gameissä kohtuu mobiilichampioni, mutta se on, että heti jos sä ländäät yhden TC-ability Victorin tai Lucianin, niin on todella helppo räjäyttää tuolla kompilla, mikä ÖGllä on. Että siellä sitten Renekton ja Diana kyllä pääsee, jos pääsee niihin käsiksi, niin se on aika bye bye Victor siinä vaiheessa. Joo. Tässä on ihan mielenkiintoinen justiinsa, että mikä tämä strategia on ollut täältä niin kuin UOK:n puolelta jo useampaan peliinkin, että
on lähdetty ottaa siihen niin kuin bänneihin toi, tai tajuttiin siellä game ykkösessä, että jos se korki pääsee niin, ekasta bänfeisestä, niin se otetaan sinne vaikka mitä laneen se pelaiskaan. Mutta sitten niin kuin nämä muut semmoiset, Tornen niin kuin klassiset midpikit on vähän semmoisia, että ne saattaa olla ajattavissa siellä botissa, mutta niitä ei välttämättä ihan vielä tuohon alkuun oteta, mutta ne halutaan kuitenkin pois sieltä, eli Viktor pikataan sitten UOK:n puolella. Joo, toi Viktorkin, niin en muista, oliko ekalla viikolla Thornesta pelannut botissa, mutta on myös champion, joo, joka oli. Taipuu sinne. No niin, joo, oli. Eli se on champion, mikä taipuu kanssa botlanelle ihan kohtuullisesti, että se kuitenkin tehtiin vähän, mikä Viktorin passiivien muutokset oli, niin enää sä et ole niin riippuvainen levelistä tai varsinaisesti kullastakaan, vaan siitä, että sä saat niin kuin safeisti niitä minioneita ja mahdollisia takedowneja, jotka sitten botissa tulee vähän helpommin kuin siinä midissä. Mutta kuitenkin niin kuin toi UOK-komppi muutenkin on semmoinen, että siellä on ensinnäkin pikattu todella paljon komforttia, että sulla löytyy laitettu pelaamaan toppia support championia, mitä he varmasti osaavat pelata, ja sitten laitettu ADC pelaamaan championia, joka on okei, okay, jossain buffeja on vahva Lucian tällä hetkellä, mutta kanssa Tingestongille semmoinen tuttu championi. Ja sit sulle vaan pikataan mahdollisimman voimakas midi jungle, mitä tässä nyt ekassa pelissä pelasut Nidalee Renekton ja äsken pelas Gwen Graves. Nämä molemmat semmosia 2-2 pareja, mitä sä et niinku yhdelläkään midi jungle kompolla tuu voittamaan. Tässä pelissä ehkä ei ole niin voimakas early game, toi Viktor Viego. Mä sanon sen, että niinku, nyt ei ole ehkä semmoista niinku selkeätä niin kuin kaveria, ketä haastaisi sen Renektonin siellä sitten niin kuin sidella sitten jossain vaiheessa. Et nyt Price heitti monta kertaa sinne niin kuin itteensä ja pystyi niin kuin laittaa Needleworkin töihin ja sitten Ghostilla ajaa sen Renektonin ihan alas. Että siinä ei ollut kyllä niin kuin hekulla sanottavaakaan loppupeleissä. Mutta siitä yleisesti sitten maksettiin, että jos Price antoi liikaa just sinne vaikka pottipuolelle niin kuin niin presenssiä, niin sitten otettiin sitä etuja ja otettiin jotain baronia, mutta tilanne kuitenkin kääntyi siihen, että UOK voitti sen pelin. Mutta miten se tässä pelissä taittuu? No, tässä pelissä siellä on muuten semmoinen angleille huomattu, että Tornehan siis pelaa kanssa aika paljon Renektonia midissä sologuessa. Ja siellä tällä hetkellä terveysilmästä on ehkä huomannut, että siellä mä en ollut huomannut tätä kyllä sitä aikaisemmin. Että joo, että siellä joskus taatoin sanoa silloin, kun pelasi IG:ssä tässä Winter Showdownia Thorneni, että Hegulla on yksi Allin parhaista Renektoneista, niin sehän sanoi siihen, että sillä ei ole edes öyhytyskeviin paras Renektoni. Ja nyt siellä näyttäisi, että Thorne menossa midiin sitten Renektonin kanssa ja Boomberin Ashella tuonne bottiin. Ja sellainen flexi sieltä, ja mä itse asiassa ihan tykkäänkin tuosta Renekton-Victor-matchupista, että Renekton pystyy pelaamaan todella akrostin Victoria vastaan sen. Sä et anna yhtään ylimääräistä aikaa Levinolle nyt hengähtää tuolla lanella, ja sehän vaan tekee siitä just mitä vähän puhuttiin, että puhuinkin tuossa aikaisemmin, että Victorilla on tärkeintä tällä hetkellä saada ne passivestäkit, ja sä et nyt tuu saamaan niitä ainakaan ilmaiseksi tuot Renektonia vastaan, että sä joudut vähän koko ajan fighttaamaan niistä, ja se sun Gravity Fieldikään ei ole hirveän hyödyllinen Renektonia vastaan, jos siellä on saanut se Slice and Dicein eka osuma edes minioneihin, niin siitä Renekton pääsee aika nopeasti pois. Jep. Summonereiden puolesta täällä ei mitään ihan herkeävää, tai summonereiden kautta kistojen puolesta ei mitään herkeävää niin kuin poikkeusta löydy. Et siellä on taas Nervereckin lähtenyt klassisella Graspille sinne toppilanelle, ja se on toiminut kyllä ainakin viime pelissä, että pelasti siellä alkupelissä itseänsä silleen, että sai sen oikeaan paikkaan, kun Price oli tehnyt sinne känkiin. Hegu oli heittänyt jo ignitit sisään, ja sieltähän se first bat tullut. No eipä tullut, kun banaani lentää ja Graspi hiili laulaa. Mutta kuitenkin vähän erilaista. Se on jo, että pari kertaa se Graspi tuossa pelasti, ja se on muutenkin Soraka yltävän paljon tykkää siitä, että sulla on healthy pooli isompi kuin mikä se sun base healthy on, nimenomaan sen takia, että sä maksat omaa healthyä tuplaveita käyttäessä, vaikka se onkin, mitä onko se 10% sun omasta max HPstä, kun sä käytät sen tuplaveen. Joo. Se on lähtökohtaisesti niin sen, mutta sitten, että jos sä pääset sitä kuuta ländäämään viholliseen, niin kyllä, se on naurettavan pieni osuus siitä, että mitä sä joudutkaan maksaa siihen nähden. Se
komponettuna siihen, että sulla ei ole niin kuin hirveän korkea mobility, eli sulla on low HP allyö siinä vieressä, niin kaikki nämä yhdessä pelaa siihen, että Soraka oikeasti tykkää aika paljon sitä, että sillä on paljon healthy poolia. Sä oot champion, joka on helppo ottaa kiinni, jos sulla ei ole tota, sitä healthia ja ei ole niitä low target, low HP targetteja sun ympärillä. Niin se on vähän yllättävääkin joskus, jos ootte kattonut jotain high elo pelaajia, jotka pelaa Sorakaa, niin siellä tulee kolmantena, neljäntenä, mitä minä yleensä on tankkiä tämän. Sen jälkeen, kun saat sen sun ton Moonstonein tai muun valinnaisen supportitämin ja toisen siihen päälle, niin yleensä sillä laitakin bildaamaan aika tankahtavaa late gamea kohtaan. Jep. Sillä Karmalla mentiin vielä sillä Surelle ja sillä, mutta Sorakalla se oli ilmeinen vaihtoehto, ja just se lähtee tähän Moonstoneen. Joo. Minkä paljon on tuosta Syrjäkästä tässä ollut puhetta, ja muutenkin niin vähän tartut tuohon midi-jungle kaksikkoon, ja itse asiassa nyt kun siellä toisella puolella onkin Renekton Diana, niin öhtyksellä, niin jopa mun oletus olisi, että se on se kaksikko, mitä tässä vähän pitää varoa early gameissa. Tämä Viegolla ei ole muutenkaan strongin early, tarvii vähän niitä omia laneja siihen avustamaan, ja nyt siellä on ne solonet on Soraka ja Viktor, että sulle ei missään nimessä helppo tuu toi. Ei ole ilmasta lähteä sinne kaverin jungleen tolla kaksikolla. Näinpä. Koneessa ei ollut mitään erikoista, eikä siellä oikeastaan löydy summonereissakaan mitään. Siellä on jälleen kerran otettu toi barrieri Sorakalle, mistä vähän oli tuossa chatin puhetta. Mä ainakin huomasin, että mitä sulla oli just siihen vaihtoehto, tai siis niin kuin, että mitä ehdotettiin, että sen hiili, että koska Renekton pääsee empowerat tuplaveella breikkaamaan sen shieldin, mutta sitten, että kanssa jos se ignitee laitetaan, niin hiiliäkin pystyy kyllä vähän tiputtelemaan, niin siinä on kaksi eri puolta asiaa, ja ei Renekton pysty koko ajan empower tuplaveetta, että se on se yksi ability, minkä se pääsee heittämään sen plus 50 furin jälkeen. Juurikin näin. Täällä jotenkin ikävästi tämä spekki ei nyt aina zoomata ulospäin, mutta kai me mennään sitten tuon läheltä piti kameralla. Ja eipä siellä oikeastaan level 1 mitään erikoista kummankaan puolelta on luvassa, niin ei kai tässä loppupelissäkään mitään erikoista on luvassa. Eiks jo? Joo, on ollut aika rauhallista, että siellä on vaan käyty vardaamassa juuri näillä paikkeilla näitä niin kuin junglesisäänkäyntejä, että on otettu aika rauhallisesti eikä ole lähdetty, eikä nyt juurikaan tälle ehkä tuplasupporttitiimeille nyt ainakaan niin kuin Juoken puolelta, niin toki löytyy Braumi, mutta löytyykö sitä damakea? Joo, ei siellä ihan hirveästi tota damakikomboa siihen löytyy, okei Lucian aika hyvä purstaamaan early gamea jo, jossa saat Viegon siihen kanssa, mutta siinä on vaan kolme hyvää level 1 championia, ja nyt itse asiassa siellä onkin tällainen, että siellä on viety Nerverackin tuolla Sorakalla midin Renektonia vastaan, ja Levino lähtee tuolla Victorilla sitten toppiin laneamaan. Joo, tästä oli ilmeisemmin tykätty just lanena, ja että kun se oli Hekun käsissä aikaisemmin, pidetään Heku ehkä uhkaavampana niin kuin Renekton pelaajana, ja silleen niin kyllähän mä nyt Tornen tässä hoitelen sitten. Joo, kyllä. Näitä. No tätä ennenkin kuulta, että kyllä mä Tornen auslaneen. Se tuu koskaan. Joskus about vuosi sitten yksi IG-sä Akatemian midlaneri sanoi, että joo, Thorne on helppo lane, ei se mua tullut tappamaan. Ei se lanella tappanut, mutta se otti semmoisen 40 farmin liinin siinä Malzahar Orion matchupissa silloin. Ja sanotaanko, että oli aika laki, että siinä oli just väitän joka tapauksessa, että Soraka kestää, se on ehkä helaa niinku valossa niinku voittaisikin tätä laneja, niin ne CS kuitenkin päätyy sitten jollain määrin tonne niinku Renektorin puoleen niinku enemmäksi. Kyllä, se justi saa. Thorne muutenkin pelaa todella aggressiivisesti tota midia, että monta kertaa esimerkiksi Orianna-Victor matchupi, mikä on vähän semmoinen farmataan matchupi, niin monta kertaa sen on NLC-peleissä, mitä on nähnyt, siellä tulee todella aggressiivista tradeja Thornelta, niin kuin nyttenkin nähdään, okei, sun on Renektorilla ehkä Soraka vastaan helpommin, mutta se niin mentaliteetti tällä jätkellä on aina, että haetaan niitä aggressiivisia tradeja ja pakotetaan se vihu tekemään virheitä, ja jos siellä käykin semmoinen, että se jää kaveri vähän lovilla HP:lle sinne lanelle, niin voitte olla ihan varma, että Thorne niin ottaa sen hyödyn itselleen. Siellä on tässä pelissä on PP Thornella,
joten ei tule niitä vielä kolme all-linjaa, niin kuin tässä näette. Siellä joo, otetaan aggressiivista treenemistä eteenpäin. Itse asiassa saa aika hyvänkin treeniin ja joo, pakotetaan sieltä se barrieri pois, mutta jos siinä olisi ollut, niin se olisi mahdollisesti ollut solki tuossa vaiheessa. Joo. Ja tällä kertaa tämä on mielenkiintoista nähdä, kun tämä Thornen Renektonia pelataan siellä midissä ja summoner valinta on se, että pelataan tällä TP:llä. Että jos sitä TP:tä päästään käyttämään siihen, että se Thorne saadaan sinne semmoiseen hyvän teamfightiin, että missä se pääsee irti samaan aikaan kuin midissä, Soraka joutuu fläsäämään karkuun Renektonia ja on siellä ehkä vähän liian läkellä. Siellä on muunikin siellä itse nostetaan niin edellisessä pelissä Hegurunas PTA:ta tällä Renektonilla. Nyt siellä on Thorne ottanut tuon Conqueror, joka tekee niinku parempia pitkiä fighteja, ei ehkä niin burusti hevyä, mutta pitkissä fighteissa parempi. Siellä äsken saatiin muuten myös Sorakalta puhunnettua pläsyä tuossa midissä. Joo, se käy vaan vähän se ahdistamassa tuonne turatialle. Halutaan parempi resti Thornelle tästä, ei tarvitse TP:tä burnikkua ajaa tuon turatialle. Soraka on aika vähissä kyllä taas manan puoleen ja nyt joutuu vaan autoilla lähinnä hakee ton Vaven tosta. Ei löydy sitä TP:tä, että Renekton kuitenkin tekee ton oma resettinsä tähän väliin, että onko siitä varmaan vähän tulee. No, katsotaan. Otetaan vielä seuraava veivi siitä Thornelle jo. Tää nyt tästä aika paljon tulee Nerlehkin häviimään. Jep. Nyt on jo tuplat Thornella farmia, 15 farmia tästä menettää käytännössä kokonaan ton seuraava veivin Nerlehkin, että se äkkiä nousi 20 farmia tuo ero. Mut nää on just niitä pointteja, mitä niin kun on tässä vähän tuonut esiin, että kuinka hyvä laneja tässä on Thorne on. Ja se on vähän kun off-roolaavan pelaajan siihen tuo vastaan, niin se äkkiä tulee aika nopeasti esiin. Samalla kun katsotaan tänne side laneille, niin siellä on paljon tasaisempi meno topissa Hegu ja Levino ihan tasoissa farmissa. Ja botissa. Siellä pientä liidia on bumperi saanut, mutta hyvin pitää Dingelstormissa sadisti pressurea tuolla puskettu sisään ja vähän pakotetaan sitä Dianaa katsomaan enemmän tuonne bottiin päin. Toki tähän mennessä ei ole vielä saanut hyviä känkkejä tuonne bottiin aikaiseksi. Joo. Katsoit sitä tälläkin hetkellä tuohon midiin, mutta siellä Nerva Racking sen verran safeisti pelaa tällä hetkellä, että ei päästä Sorakaan käsiksi. Joo, Asse ei ole vielä omaa resettiään tähän tehnyt, että Lucenilta sieltä löytyy pari longsboardia lisää tähän vaiheeseen wavien. Tai D-ladea. Siellä muuta taas saa hyvää treidia midissä Thornea aikaiseksi. Ja siellä on jo yksi huono resetti otettu Nerverackingin puolelta. Ja tää jos toistuu uudestaan, niin se on aika lailla sama, että onko siellä toi ringi vai onko siellä otettu supportitemin alussa. Että se kultaero tulee olemaan aika massiivinen. Tossa toki Soraka on siinä mielessä hyvä midlaneri, että sä et loppujen lopuksi niin hirveästi tarvii sitä kultaa, että sä tarvit vaan oikeastaan sen yhden, niin nyt siellä Bryce tulee auttamaan tämän Wavin kanssa ihan oikein. Et sä et halusta mitenkään toisella friisiä, nyt sä et Thornet Nashaa sisään, mutta se on Wavi. Kyllä. Näillä aggressiivisilla otteilla niin kuin käy hakemassa Wavin sieltä sitten. Ja se on juurikin tätä pelaamista, ja nyt siellä itse asiassa molemmat midit. Molemmat junglerit tässä on mielenpäin. Katsotaanko uudemman kerran, niin sieltä löytyy kuitenkin tää. Okei, sieltä löytyy Jonsa valmiina, tulee tuohon kanssa puskaan. Varmaan hajulla saattaa olla tässä team, mutta nyt löytyy sieltä seinän yli. Ei löydy kuitenkaan Dianalta vielä ultia, kun level 5 vasta löytyy, niin ei päästä Pricea tästä ottaa, mutta sen jälkeen kyllä lähdetään varmaan tätä toppi junglea miehittämään sieltä pöyhytysgamingin puolelta, ja Jonsa on ottanut sieltä nyt Pricein kiikarinsa ja nyt katsotaan, että päästäänkö tästä miten fightamaan, kun Hegu löytyy sinne kanssa Ollille. Sieltä joo, se omas miten löytyy. Se ei ole riittänyt tappamaan tätä, mutta ei Price löytyy päästä sinne puskaan, kun ei ollut visionia, niin ei löytänyt sitä mitään siihen. Joo, siinä oli Levinullakin oli lähellä, että toi E saamassa tilattua, mutta ei Death Ray ollut ihan ajallaan siinä, että saisi, tai siellä yhdelle HPlle Dianan ekan burstin jälkeen se reili, että lähellä oli, että siinä ei ole sitä Levina tai Price saanut, mutta menee kuitenkin Dianalle siitä reili ja jää vähän nuolemaan näppejä tällä kertaa tietoomassa jumlassa. Jep, mutta Price kuitenkin tuolta pääsee seuraavan campin kautta kuitenkin hankkia tuon level 6 ja nyt molemmilta junglareilta tämä löytyy.
Joo, tämä tekee just aika paljon räjähtävää. Viego ei vielä tässä vaiheessa ole strong gameilla, mutta Diana oikeastaan tarvii vaaton level 6. Että siellä löytyy jo noin Magic Pene Bootsit, mitkä on käytännössä AP-junglereilla. Vastaa sitä ekaa power spikea, mikä yleensä on AD:lla vähän no, eri. Ja siellä itse haetaan mitistä Nerveräkkiniä siitä. Rakkan follow-up pääsee sinne. Nerveräkkiniä kerkeä suuntaamaankaan siihen Velcro-kapin jälkeen, tai toteaa, että ei tule selviämään tosta tilanteesta muutenkaan, kun Renekton löytyy vielä se ultikin käytettäväksi. En tiedä sitten, mikä olisi toistosta riverissä, mutta siellä on, aika paljon alustusta Jonsalle ja Sadistikin vielä tulee tähän putsiin heittää ja follow-upia olla ja Bumperilla ei löydy ultia, niin ei saada siinä Enchanted Crystal Arrowia Braumiin kiinni, mutta yrittää paljon tehdä asioita Price, mutta koko ajan tuntuu vaan, että Jonse on hereillä ja paikalla tuossa riverissäkin, niin koko ajan pressure löytyy vaan näiltä bot-puoliskolla yhdysgamingin puolelta, niin saa aika vapaasti tehdä tuuria tällä hetkellä. Jep, ja mitä puhuttiin siitä Renektonista, niin se on nähty myös nyt Levinonkin käsistä tässä game ykkösessä, että milloin se otettiin sinne pois niin kuin vastustajan käsistä, niin nyt päästään topissa sitten solo bolo jäi sen toimesta ja näin Levin on sieltä tiputettu. Niin, ei varmaan Levin oli odottanut, että toi Q osuus häneenkin se damage, koska siinä oli minionit välissä, se osui minioneihin, mutta siinä sai Hegu vähän tollasen puoli ilmaisen. Flashinsa siinä joutui kuitenkin käyttää, että mutta nyt Diana on täällä midin hallilla, ei löydy ultia, joten ei lähde kuitenkaan sieltä hakemaan lähestulkoon turretin alta. Mutta nimenomaan nähtiin tämän Levinon pelaavan tätä Renektonia ja sai silloin todella hyvän liidin siihen alkuun, että taisi olla 7-0 käytännössä siinä pelissä, mutta se ei sitten kantanut kyllä UOK:ta voittoon loppujen lopulta, kun se shutdown niin sieltä kertaalleen saatiin. Ja nyt on vähän samanlaiseen tilanteeseen Tornekin tässä ajautumassa, kun ottanut tämän jälkeen haltuun sitten kahdella tapoilla, mutta katsotaan nyt, tuleeko tässä kahden tapon kohdalla jo mahdollisesti tätä shutdownia antaa, kun siellä 150 ekstra on annettavana tästä. Panumies hakee sieltä pientä kulmaa, mutta ei tule vaan suojelemaan että tuonne Heraldille ei tosta kukaan UOK-jäsenistä pääse ja se saadaan vielä tuonne öyhytyskemiin suuntaan. Joo, siinä oli aika aggressiivista, kävi hakee Division ja Thorne ja siinä oli aika lähellä, ettei päässyt Price ja Nerverackin siinä ottamaan Renektonin alas tuolta jungosta, mutta itse asiassa Renektonista puheen ollen hakemassa bottiin roomia, siellä on Sadista ja Dingasta myös puskenut aika ylöstä. Kyllä, todella syvällä ja miten olisi toi pleitti tuosta loppuun vielä? No, nyt on kyllä tajuttu tilanne, että nyt pitää hiilikäteen tässä vaiheessa, että jätää riittää tonnelle, että saadaan edes jotain punnattua ja samaan aikaan topissa. Nyt otetaan se Heku sieltä sitten alas, kun Price on löytänyt itse tiellä paikalla. Joo, Heku on ollut todella ylhäällä koko tällainen ja nyt sinne sitä Price tulee siitä punishamaan. Niin tuosta Renektonista on ollut pari otteeseen puhetta tässä yritetty, niin siellä itse Jonsa vielä hakee fightia Price katsariverissä. Niin nyt tällä hetkellä Priceltä sieltä hiilaamaan kanssa miten tuosta Scootlerista ja näin ollen Diana ottaa sieltä 1-1. Niin, Renekton. Viime viikolla oli FCC-lähetyksessä, en muista oliko Karvis vai toi Ekidona sitä sanoa, että ei näy räyhä Reneä ollenkaan. Ja tässä on nyt 3 peliä pelattu allissa, että tulkaa tänne kattavaa räyhä Reneä, jos haluatte nähdä. Niin. Ei, mutta oli sen ilmeisesti tänään oli aikassa päiväntelissä FCCn puolella kanssa pelattu Renekton. Ja nyt siellä midissä aika aggressiivista tiveä haetaan. Siellä Tornella on myös Jonsa kaverina, mutta löytyy Nerveräkkingillä summonariksi siihen ensimmäiseen potkuun. Bumper pääsee aika hyvin tykittelemään sen Lucianin damakeen vielä Braumiin siitä. Viimeiset. Ja nyt tilanne näyttää siltä, että tähän Victor tulee hakemaan TP:n kautta myös farmit taas tuolta topista. Ja ei tässä mitään sen kummempia. Pari minuuttia seuraavaan Dragoniin, mikä näyttää olevan Hextech Dragoni. Joo. Siellä on aika hyvä early-leadin saanut öyhytys aikaiseksi itsellesi, mutta se on tässä oikeastaan game kakkosessa oli sama asia, että early meni heille ja sitten kuitenkin lopulta sen pystyivät kääntämään ympäri UOK, mutta nyt siellä kun katsoo tätä, niin siellä on nämä early power on oikeastaan siellä, mihin se kuuluukin, että siellä löytyy Jonselta ja Hegulta yhdet tapot naamaa ja sitten Tornikin saanut pari tappoa. Siellä ei oikein ole ketään tässä pelissä vastaamaan siellä Renektoni, niin kuin jo tuossa draftin aikana sanoit, niin se voi olla aika isoki ongelma, vaikka yleisesti
yleensä Renektoniin pystyy käytännössä kuka tahansa top laneri vastaamaan, mutta sen verran kuitenkin fallaa leitissä, mutta nyt siellä ei ole oikein semmoista. Joo, Viktor ehkä ihan leitissä sitten, kun nämä kaikki upgradeit löytyy, niin sitten on aika tiukkaa, että saa sitä omaa movement speediä ja pystyy slovaamaan Renektoniin, mutta jos Renektoni pelaa yhtään siinä distanssilla, niin tämä aika pumperi joutuu läsäämään ja jos tunin kohteeksi, sieltä päästään sitten hakemaan tämä asse. Onko liian greedy? Ei, no onhan se. Se saattaa aina välillä olla vähän se paha ainakaan noita tornialta. Ei ainakaan tähän kestä sielua, mutta siellä topissa haetaan tornialta yksi sorakani pois ja siellä lähtee muuten myös Viktor kuutosena siellä, mutta joo. Joo, ei Jonsekaan kuole sieltä, että viimeiseen turret shottiin. No, muutama pleitti saadaan botista, mutta eipä siinä. First turret on mennyt jo sieltä tosiaan midin puolelta Öhytys Gamingille ja seuraavakin täältä bottipuolelta nyt Juokelle. Muista, että Price taitaa olla pääasiallisesti ADC-pelaaja, mutta Viekossahan alun perin oli se mekaniikka, että jos saatit sielun turretina sillä, että sulla oli turret agro, niin se pudotti sen agron, mutta se aika heti kohta Viekon releasin jälkeen otettiin pois. Että en tiedä, oliko sitä vähän broken? Se oli ehkä pikkusen broken ja tässä salin yksi coachista osoittaa, että ei ihan champion tietämystä ole kohilla. Että lisää Vieko tunteja tälle coachille. No joo, mutta joka tapauksessa siellä. Tästä tulikin joku roasti niin kuin yhtäkkiä. Price kestää. Sen verran ollaan pelattu normia, että Price kestää mun roastit. Tää Dragoni on menossa öhytykselle. Siellä on Jonsa aika vapaassa taas tekemään. Ja samalla otetaan pressure. Mullakin tuota bottipuolta Pumperi ja Panut käy sieltä yhdestä. Yhdet Reddit pinkit varmin hakemassa pois. Ja vielä vähän Deep Vision ja se kuitenkin clearataan saman tien pois. Joo, aikaa strongia aloitusta tähän peliin on LG hakenut ja ei näytä kyllä hetkeä hidastua tää pressure. Thorne eksyy nyt tänne laittaa Dominuksen tuolla topissa, että saa clearattua hyvillä helolla tuon wavein siinä. Nyt katsotaan, että löytyykö Pricella. Levin on vielä kääntöä tuohon samaan aikaan, kun Raakkan on löytänyt ihan hyvän engagein tuon bottiin ja löytää. Joudutaan pläsäämään jo karkuun Diana ultista. Vanuminenhän saadaan ihan ok damakea, mutta ei riitä kuitenkaan finishaamaan tältä Raakkania tästä. Minä tais pingasunnissa päästä sen ton Dianan ultin damakerangin ulkopuolelta. Se jäi siihen knokappiin ja katoin hetken, että nyt itse asiassa Jonsi käy vielä hakea aika tiippiä, mutta siellä löytyy edelleen Bumperi tuossa avustamassa, että tää 203 ei ole sellainen osa. Okei, Price lähtee ottaa yky Tornen kanssa, mikä on 3 levua kuitenkin isompi se, että osuuko toi ulti? Ei, Heartbreaker ei osunut. Joo, Heartbreaker missäs nyt tällä kertaa ton Renektonia. Siinä on aika viikko paljon ylimääräisiä VFX. Partikkeleita, niin ei oikein tiedä mitä se on, mutta Pumperi itse asiassa potissa saa aika yhä, mutta siinä on Jonsella selkää. Jonsella ei ole ultia, mutta se ei haittaa tässä tilanteessa, kun sä et löytyy asse ja Dian Damak kyllä niin kuin voittamaan tämän tilanteen 100-0. Niin tosiaan, joo, se oli 3 levua pienempi se kuitenkin toi Viekko tuolla vastustajan midiä haastamassa tuolla junglepuolella, niin vaikka se Heartbreaker olisikin osunut, niin todennäköisesti sitä makea ei olisi löytänyt tarpeeksi tähän Renektoni. Kun EQ löytää itseänsä liian syvältä tuolta tornialta, ei riitä kuitenkaan Levinaa toi damake tossa, mitä meinaa kääntäessä ja tehdä, ja vaihdetaan flashit Priceen ja Hekun välille, ja otetaan toi tappo vielä tuolta Hekun jäysistä. Joo, nyt siellä kyllä haetaan topis sitten taas Levinaa, että Pano on sinne tullut paikalle, mutta on myös Price löytänyt sinne tiensä. Joo, ei ollut ikkiä, mä katsoin, että siellä olisi ollut jotain purnia Levinassa, mutta kyllä näyttää siltä, että Price sieltä ehkä yhden tapan ottaa itseasiassa, kun toista tunni osuu. Tämä aika Dinges Dongessa on kahden muun kaverin kanssa kääntämässä torneen, mutta jos Tarnan saa tuosta cooldownit ja pääsee hiilaamaan vielä lisää. Ja se osuu vain yhteen kaveriin. No, se on sadisti kuollut tällä hetkellä ja Nerveräkin joutuu fläsäämään, kun Dingasonger päätyy vähän päälle puolelle. Joo, se on just siellä itse sanoikin korvaa opsi, että siellä ei ihan hirveästi ole sorakalla rahaa ja ihan menee support kullassa. Ja älä sitä mitä mä sanoin, että niinku, joo,
se on ihan kiva, että sä voit sitä Sorakaa pelata Sollanella, mutta onko se tota, niin vörtti, jos sä pelat kuin sitä support-kullalla? Niin, ja onko tässä niinku vielä silläkin paljon enemmän tekemistä, että nyt on pidempilainen, vaikka ollaan nähty sitä justiinsa, että sitä on jotkut pelannut siellä midissä, mutta onko tämä matchup niin kestävätä, että niinku se olisi parempi ollut pelattavissa tuolla topissa? Toki toi jäysi saattaa olla ehkä vielä ilkeämpi, mitä just toi Renekton ja ehkä joku muu championi. Niin. Että se, mitä aikaisemmin oli, tota, että supporteilla otettiin Sollanella supporta, niin itse asiassa ei ole enää vaihtoehto tota, ottaa, aloittaa sillä ainakaan. Panomies ja Diana on molemmat löytämässä ton niin kuin Victory Pelsiä. Käytetään suurelle ja aktivee. Päästään pläsäämään kuitenkin karkuun sieltä. Asse Aroki followamassa. Mennäänkö toi ulti heittämään? Mennään. Sieltä on kuitenkin resistejä annettu ja vaikka hiili tulee pelastaa tilanne. Victor ulti ei tee tarpeeksi tamakkeja, ei panomiehen eikä Jonsa. Ja näin tää tilanne purkautuu täten. Purkautuu, kun se Pumperin juttu tulee paikalle vielä, mutta... Purkautuu niin joku tulivuori konsana ja räjähtää. Joo. Joo, siellä itse asiassa tota, justiinsa meni 100 farmia rakirikki siinä Thornin aikana saman tyyppi. Tai jos taisi olla aika ison wavein, koska siellä on 200 farmia tällä hetkellä Renektorilla. Ja... jätkä oikeesti kuva. Pistäkää johonkin vankilaa tää farmaamisen kanssa. Joo. Joo, se on kyllä constantly niin kuin noissa numeroissa 10 CS per minuutti ja sitten joskus löytyy niin hävytöntä, että se onkin jotain käytännössä 15 CS per minuutti. Sitten onkin silleen, että näitä on mahdollista. Joo, näitä on. Tota, en muista kuka kyseinen pelaaja oli LCK:ssa, pelasi Orjannaa silleen. Sitten niin Clearus Midistä Veivin kävi hakemassa kanat, Clearus Midistä Veivin kävi hakemassa wolfit. Clearus Midistä Veivi kävi hakemassa Skurtleen. Että oma jungleri pelasi vaan niinku sillä periferialla. Nyt Tingas Tongas jää kiinni bottipuolella samaan kuin on Tape Story Mode päällä. Ja siellä on 4 yhdistysläistä ympärillä. Sä et tuosta pääse lusenilla mitenkään pakkoja. Tulee on numero 13 varmasti tulee kanssa menemään yhdellä. Mikä on Cloud Dragon, eli mitä tässä on vielä jäänyt mainitsematta, niin Cloud Mapille ja Cloud Soulsta tässä me kerran pelotaan. No, tästä Dragonista saadaan vaihto palkintona sitten tää toppituuret, mistä saadaan vittu pointtia. Mutta tää Gold Leadi on kuitenkin kokonaisuudessaan 7,5 tonnia. Ja panomies Torne on löytänyt paikalle. Ja sieltä Asse Arvi. Ei aivan ländää tohon privacyin, haetaan kuitenkin rakkaan. Ultilla on engagea tohon tilanteeseen. Ja sieltä panomies kuitenkin ensimmäisenä tippuu. Ja Torne on nyt 4 kaveria vastassa. Ja joo, se on aika kaukana vielä tilanteessa. Oh. Mutta hiili! Mitä tässä tapahtuu? Diana saa 3-4 sieltä 2. UOK:laista on tiputettu saman tien, mutta Tornen hiilittumassa on aivan järkyttävä. Jatketaan sillä just 2-3 omasta heltibaarista. Siellä vielä Dingas on myös katsoa, jos lähtee Baby TV ja Ramotan turtialle, mut ei kun käy näyttämästä, ei tänne päin tulla, mutta no, siellä on kuitenkin Braumi passive, ei aivan sama joo, siinä olisi muuten voinut ton pullingin viimeiset osumat ehkä saada ton Jäysen tapettua, mutta nyt Jäysen vielä pääsee metsästä, että osaisi low HP Sorakkaan, mutta Mini on Wave on siinä puolustamassa tätä. Herode on saatu kuitenkin puskemaan tuohon toppiturettiin ja toppituretti sitä myötä saadaan myös alas. Mut Core Drinkeri ja Empowered Q Renektorilta. Mä katsoin siinä, että niinku siellä saattaisi olla tota, varmaan tuplojen kuudani käytettävissä. Tosin Furya oli sen verran, että varmasti oletan sitä kuuta. Ja saman tien, kun tämän ajatusjuoksulla oli omassa päässäni käynyt, niin sieltä tulee Empowered Q ja Core Drinkeri. Ja varmaan valehtelematta ainakin tonnin hiilas niillä kahdella tornen siinä. Että siinä voisi varmaan jo hetken ajatteli. Tota, juu, okay, että siitä saattaisi saada yhden Renektorin mukaan, mutta nahkalaukku jäi tällä kertaa myymällä, oli hintalappu vähän liian korkealla. Uutta yritystä siellä Levino ja Sadisto yrittää juossa torni alas, siellä on kokotaan minus. Siellä on taas niinku, Renekton varmaan, tällä kertaa, joo, ei pääse käyttämään näitä itemaktiveitaan tän Silencein takia ja sitähän se olisi muuten kysynyt vielä ton viidennenkin kaveri, hei tulkaa kaikki hiillaa mua. Joo, tällä kertaa oli alennuksessa itse lakosten laukku ja nyt se lähe kun... no, ei riitä tamaket kuitenkaan tohon Levinoon ja stunni löytyy sieltä perässä, mutta saako Ringassa onko viimeiset tamaket? Ei löydy kuitenkaan kullingen ylhäältä ja ei viimeisiä autoja äkkiä saa sinne alas ja näin se sieltä torne vaan yksin tuippu tiputetaan ja mä katon. Mä oon muutama sekunnin jäljessä jostain, sit panin tyylin 3-2 sekuntia, no niin. Nyt mulla on 5-5-5-6. Noniin.
Sitten ollaan samassa. Sama aika tornilta, että tuossa TP tuohon midi, siellä Sadisti ja Pricein selkään. Joo. Loppu EG on oikein siellä paikalla. Jep, Blast Cornilla siinä puretaan tilannetta ja Raami siinä ekan ultisen käytti, ettei torne pääse täysin hyppäämään. Mutta mä oon aikaisesti oma webbingit Baronille. Come on, come on. Tää on kolmas peliputkeja, kun nähdään Thorne Baron. Nyt siellä kuitenkin on koko UOK. Priceilta löytyy Flashy, mutta ei Heartbreakeri, että tuonne niin pittiin pääsy on tästä pääsistä lähinnä kiinni, että siellä sen verran on kuitenkin tätä tyyppejä tuossa etualalla, kun Heartbreaker alkaa pikkuhiljaa ole ylhäällä. Nyt paitaan kuitenkin Engagesin aikaisesti, Blue Teamille tää menee, eli on se Sekura tän löytysgamingille. Sieltä kuitenkin Panu myös sitten vaihdetaan melkein toi Jaus. Damage riittää tappamaan tänne Racking, ei aivan, mutta Renekton menee sieltä sitten Solbolulle ja no, nyt menee toi Heartbreaker ohi ja nyt katsotaan, että päästäänkö vielä päästään Diana ultin myötä hakemaan 2-3 kaveria lisää UOKilta. Ja nyt näyttää aika pahalta, kun Baron Power Play on käynnissä ja 14-13 tonne johto. Siinä kerrankin oli UOK niin kuin paikalla heti, kun alkoi tää Thorne Baroni, mutta ei, osti Ashharovi sen verran paljon aikaa, että siinä kun jäi Levinus tuneihin, niin oli pakko UOK niin kuin jäädä puolustamaan siihen ympärille, että ei voinut enää kävellä eteenpäin, koska siellä olisi tullut saman tien Thorne Renektonille hakemaan Victorin pois, jos olisi loppujoukkojen jatkanut sen Baronin suuntaan. Kuitenkin tässä lopputulos on se, että se Renekton ostaa niin paljon tilaa ja aikaa tossa, että sulla niin kuin loppujen lopuksi se fightti sulaa siihen, vaikka te olette ihan hyvässä paikassa ja 14 tonnia ero. Joo, 25 ja siis tää on todella ikävää, koska UOKilla ei ole varaa lähteä fokusaan Dianaa mitenkään näistä fighteista. Diana tulee aina vaan sinne jälkikäteen, kun torne on eka aiheuttamassa hämmennystä sinne. Mm. Ja sekin, että sä fokusat sen Renektonin, niin kuin tässä varmasti meidät nähdään. Sulle ei riitä damakeen purna, sieltä tulee se turni saman tien päälle. Siinä ekaksi putoaa Dingastongin ja sitten putoaa Levinon heti perään. Toppipuolella siellä kuitenkin saadaan yksi takas. Heku löydetään juuri Pricein sieltä yhtä tapon ottaa UOKille, mutta nyt on kiirekki puolustamaan tätä omaa pasea, koska siellä on toi mid-inhibitor ainakin auki ja sit saadaan toi minion wave vielä tonne bot-inhibitorin. Joo, Bumperi siinä vielä läpsytelee vähän tosta turrettia, mutta en usko, että sitä yksinään jää ottamaan loppuun saakka. Jääkö liian pitkälle? Sieltä haetaan Flashille ja pakotetaan Asse Flashamään karkuun. Että ja Flash Lady Price vielä lähtee hakemaan. Niin. Ai. Kyllä. Siellä ei kyllä oikein annettu arvostusta tolle camouflage-alueelle siitä, että Price vaan hiipii pikkuhiljaa. Mut hei, siellä taas nähtiin tää kolikon puoli siitä Champion Knowledgeista, että Price ties, että ei oo siinä visionissa ennen kuin pääsee tohon uskaan. Ja tän takia tää jätkä on coachi. Vai miten se menikään? Sielu kuitenkin siellä samaan aikaan meni just gamingin puolelle, että siellä on nyt Cloud-sielu. Toki olkoon heikoin näistä sielusta, mutta siellä on muutama ihan hyvä Cloud-sielu käyttäjä. Renekton on aika hyvä käyttämään sitä. Ash on hyvä käyttämään Rakan on hyvä käyttämään sitä. Et siellä on hyviä usereita sille sielulle. Samaan aikaan Thorne lähtee sitten Levinoa mittaamaan tuolla topissa. Ja sitten kun niin pääsee Victor tällä kertaa. Joo, Victor siinä ei oo tuoman ultra käyttöön, että saa tarpeeksi damakea, kun tossa lovii sinne Renektonin aikaan, että pääsee irti tästä tilanteesta. Joo, nyt siellä kuitenkin pressuri on aika hyvin rakennettu ympäri mappia, heiku puskee tuota botteja sillä haiteessa. Jääkö Price kiinni, on todella pääsee juuri me dashaamaan pois siitä, stunni ländää, se tulee sieltä. Dingas dongasiin ja seuraavana varmaan tulee seuraava vähän lisää porukkaa, kun Diana ulti hittaa kahteen lisää, ja Soraka ja Braumi on seuraavaksi tiputettuna kartalta. Nyt on enää Price ja Levino. Kahden kauppa. Saadaan ainakin Heku sieltä ekana, mutta saadaanko ihmeitä aikaa jäysformilla? Ei. Sieltä on Jonsella vaan löytyy niin tuhattomasti damakea. 13 tapon Diana. Rough. Aika rough. Siinä oli varmaan midissä maailmankaikkeuden laihoin Braum, mitä mä oon koskaan nähnyt, koska se I swear se ulti meni läpi Braumista. Joka tapauksessa todella vakuuttavan pelin tähän väliin pelaa yhdytys gaming. Ei voi muuta kuin hattua nostaa siellä Joonsa ja Thorne aika isoa peliä kalassa. Panu mies vielä koittaa hakea sieltä Dingasta myös. Ja kuitenkin saa sieltä olla sieltä kutoisit vakaan itseen. Ja lopulta Panu maksaa siitä hengellä, mutta se on kuitenkin Vexus, mikä siinä nyt räjähtää. Niin voittohan se vaan määrää tällä ja sen öyhytysgaming tästä sarjasta ottaa itselleen numeroin 2-1.
Sitten me saadaankin vähän katsoa tästä, että ollaanko tässä niin kuin kello 20 startissa saatu jo tämä toinenkin sarja pelattua. Voidaan sanella sitten, että jos meidän niin kuin kakkoskierros on saatu pelailtua, mutta siellä nimittäin ainakin tuloksiin on tullut jotain, mutta se on YG vastaan UOK. Eli siellä on vielä Murtsalkipas vastaan PPK menossa, että mikä on tämän kierroksen viimeinen ottelu. Joo, ei oikein ole damage chartteja enempää tässä päästä katsomaan, mutta sen verran tuolta uskallan sanoa Valehella, että 24 tonnia teki on se damagea tässä pelissä, ja siellä vertauksena kaverijoukkueesta 18 tonnia oli damagea kuitenkin Proesilla, että siellä vaikka molemmat junglerit pisti ihan hyvin damagea, niin se on aika iso niin kuin muuten noissa kärryrooleissa se damage-eroavaisuus näissä joukkueissa, ikävä kyllä, että ei, oikealta tosi hyvä tämä Game 3, mutta propsit myös siitä Game 2 käännössä UOKille. Tämä on niin kuin aika hauska katsoa justiinsa, että Healing Done, Renekton 15 tonnia, Saraka 12-13 tonnia, niin se on rough, mutta tällainen sarja tällä kertaa, ja me varmaan päätellään täältä siltä osin, että millä ei ole enää oikein muuta sanottavaa, niin me voidaan kiitellä teitä katsoja ja pelaajia tältä erää, ja kiitoksia myös meidän sponsoreille, mitkä mahdollistaa tämän liigan pyörittämiseen, eli Tekniikan Akateemiset, GoFora sekä Futurisa. Kiitos Tepsi, että tulit tänne vielä kolmanteen peliin vähän katselemaan, että miltä nämä pelit näyttää, että sun kastausta saa muuten niin kuin täällä vähän katsoa jo muissakin maailmoissa, niin tietysti muutkin voi eksyä sitten niin kuin Suomi-liigan muihin skeneihin tai näihin muihin turnauksien pariin. Joo, en ole sitä FCC, että pääasiallisesti tulee tässä. Muuten tämä viikko tulee olemaan aika hiljasta, itse asiassa joka tapauksessa hiljasta tällä viikolla itsellä, mutta kiva päästä tähän yksi allipeli aina välillä muistuttelemaan, miltä nämäkin pelit näyttää. Mä olisin niin mielelläni halunnut Game 1 tai 2 olla kestävä, koska sitä Game 3 vähän tuntui letdownilta niiden jälkeen, mutta muuten ihan bangeri sarja, ainakin katsojana oli kivaa. Toivottavasti muullekin oli kivaa. Kiitos, näkemiin mun puolesta. Jep, me kiitellään täältä. Nähdään sitten, ja me laitetaan torstaina taas sitten seuraavat striimiaikataulut. Jos tulee aikaisempaa peliä, me ilmoitellaan kanssa sieltä tuolla Discordissa. Ja kapteeni Pingiä tulee sitten varmaan tunnin tai puolentoista päästä, jos meillä vielä duski löytyy heittämästä tournamenttiin jatkoon. No niin, hei hei. Hei.